No niin, tervetuloa Papu ja pallon parhaaksi yleisöluentoon. Meillä on tänään aiheena papupolitiikka ja paputalous, maatalous, elintarviketeollisuus ja kuluttajat. Eli tällaista kokonaisuutta papujen käytön lisäämiseen. Mun nimi on Pekka Lehtinen, mä tuun VTT:ltä, missä mä toimin elintarvikkeisiin liittyvän tiimin vetäjänä. Meillä on tänään kolme asiantuntijapuheenvuoroa. Ensin Liisa Pietola kertoo palkokasvien merkityksestä suomalaiselle maataloudelle, mahdollisuuksista, uhista, kehityskohteista. Sen jälkeen Heikki Lehtonen Luonnonvarakeskuksesta jatkaa ruokavaliomuutosten taloudellista vaikutuksista ruokajärjestelmässä. Ja viimeisenä Toivo Muilu myös Luonnonvarakeskuksesta kertoo palkokasvien tuotannon ja käytön edistämisen suunnitelmien ja strategioiden avulla. Tässä tilaisuudessa on yleisöllä mahdollisuus osallistua kysymyksiin ja tässä on esitetty nyt linkki, mistä pääsee näitä kysymyksiä esittämään. Että Twitter-osoite, mitä tässä on mainittu, on niin kuin yleiseen keskusteluun, että sitä ei seurata tämän keskustelun aikana, mutta tätä linkkiä hyväksi käyttäen, Presemo-linkkiä, niin pääsee lähettämään kysymyksiä asiantuntijoille tänne studioon. Ja sitten jos tulee ongelmia äänten kanssa, niin tässä on vähän ohjeita, että miten toimia. Et jos ei äänet kuulu, niin katso selaimen asetuksia. Ja sitten on tämmöinen online WhatsApp-tuki tuossa mainitussa numerosta, josta saa apua tämän seminaarin aikana. Ja niin kuin mä mainitsin, niin mä oon VTT:llä tämmöisessä kasvi- tai elintarvikemateriaaleja jalostavassa tutkimusryhmässä vetäjänä. Ja meillä on tietysti tavoitteita tähän toimintaan. Ja yksi tavoite on siinä, että me on tehty strategiaa, että miten ruoka 2050 valmistettaisiin ja miten se voisi tukea sitten tämmöisiä isoja tavoitteita liittyen ilmastonmuutoksen torjumiseen, väestön kasvuun, väestörakenteen muutoksiin. Ja keskeinen tavoite ja asia siellä on tietysti hakea vaihtoehtoja eläinperäiselle ruoalle. Ja sitten tämä on lähestytty tämmöisiä vähän osatavoitteiden kautta, että hyödynnetään kasviraaka-aineita pääosin ruuaksi, ei rehuksi, jolloin siitä jää tietysti yksi välivaihe pois siitä tuotantoketjusta ja että pyrittäisiin pitämään myös tämä kasviraaka-aine puoli niin kuin monipuolisena ja niiden valmistus kestävänä. Eli se kestävyys se tarkoittaa, että ravinteita, energia, vedenkäyttöä, niin kaikissa olisi tämmöinen kiertotalous kiinteänä osana sekä sitä alkutuotantoa että myös prosessiteollisuutta. Ja vuoteen 2050 mennessä myös ruokaa niin pystyttäisiin tuottamaan osin ilman peltoja ja eläimiä. Eli tätä alkutuotantoa tulee jossain vaiheessa mahdollisesti siirtymään muihinkin viljelytekniikoihin kuin peltoihin, eli tämmöisiin bioreaktoreihin tai sitten kerrosviljelmiin. Ja nähdään, että sitten riippumatta näistä muutoksista, niin ruoan tuotanto tapahtuisi edelleen lähellä kuluttajaa ja huomioiden kuluttajien paikallisia tarpeita. Ja tätä kautta sit pyrittäisiin löytämään niinku ratkaisuja, jotka tukisivat kaikkien terveyttä ja hyvinvointia. Ja tässä on tämmöiset niinku teesit ruokateollisuuden ja ruokakoko ketjun niinku muutostarpeiksi ja mihin VTT:llä on nyt keskitytty sitten tekemään toimenpiteitä näiden aikaansaamiseksi. Ja nyt kun sit siirrytään pois tästä eläinravinnosta, niin proteiinilähteet tietysti muut tulee erittäin tärkeiksi. Siinä palkokasvit on keskeinen osa että tulevaisuuden ruokavisioa. Ja se muutos ei ole pelkästään siellä niin kuin pellolla tai elintarviketehtaissa tai kuluttajilla tai kaupan, vaan se on kyllä niin kuin läpi tämän koko ruokajärjestelmän tapahtuva muutos ja siellä niin kuin tuossa keskiössä on niin kuin politiikat, joka sit
joita tarvitaan siihen, että näitä muutoksia saadaan aikaiseksi. Ja tähän kehään sit liittyy ympäristönäkökulmia. Yhteiskuntaa pitää pystyä muuttamaan siten, että siirtyminen tapahtuu myös oikeudenmukaisesti, ettei tule semmoisia niin kuin taloudellisia tilanteita, joissa joitain ryhmiä esimerkiksi maanviljelyn ympäristö- ja elintarviketeollisuudessa jää jollain lailla niin kuin epähyvään asemaan. Ja samoin taas sillä, että pystytään varmistamaan, että tämä ravinto sit kohtaa kaikki. Talouden puolella tarvitaan toimenpiteitä. Ruokaturvaa pitää pystyä ylläpitämään tässä muuttuvassa tilanteessa. Ja ympäristön kannalta sit tavoitellaan näitä hiilineutraaliutta, monimuotoisuutta ja kestäviä alkutuotantotekniikoita. Mut näillä sanoilla niin mä toivottaisin tähän ensimmäisen asiantuntijan Liisa Pietolan MTK:sta kertomaan meille alkokasveista lisää. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitoksia kovasti järjestäjille kutsusta tulla puhumaan tästä palkokasvien mahdollisuuksista maapallon parhaaksi ja myös pellon parhaaksi. Eli minun taustani on tuolla maaperässä. Olen Viikissä ollut maaperätutkijana ja opettajana ja myös viljelijänä näen sen, että papuja tarvitaan pellon parhaaksi. Ja tässä jo johdannossa hyvin tuli ilmi se, että miten tämä lähtee siitä hiilineutraalisuudesta ja maapallon tarpeesta ja lähden tästä merkityksestä ensin ihan globaalilla tasolla. Jos ajatellaan planetaarisia rajoja, niin siellähän luonnon monimuotoisuus, ilmastonmuutos ja typen kierto ovat niitä tekijöitä, jotka kolkuttelevat näitä meidän maapallon rajoja. Ja toisaalta, jos ajatellaan mitä Suomessa sitten on riittävästi, niin on tätä makeaa vettä. Ja toisaalta meillä on maan käyttöä siellä pellon puolella kuitenkin vain 7% meidän pinta-alasta. Eli ne on niitä meidän vahvuuksia, mutta meidän täytyy vastata tähän luonnon monimuotoisuuteen, osallistua ilmastonmuutoksen hillintään ja siihen sopeutumiseen. Ja sitten tämä typen kierto, tämähän on sellainen, että meidän pitää saada se kestäväksi. Ja siinä mielessä pavut ovat todella, todella tarvittuja ja merkityksellisiä kasveja, koska ne sitovat sitä suoraan ilmakehästä sitä typpeä sitten kasvinravinteeksi sinne maaperään kasveille. Ja jos katsotaan tätä, mihin me ollaan menossa, niin vain 60 vuoden aikana niin meillä on tosiaan nämä kasvihuonekaasut päässeet ryöpsähtämään tuonne ilmakehään ja erityisesti fossiilinen hiili siellä on nostanut, tai fossiilisen hiilen käyttö nostanut näitä hiilidioksidipitoisuuksia. Ja mihin sitten tämä ylimääräinen hiilidioksidi menee, niin kasvillisuuteen, ilmakehään ja mereen. Ja tämä kasvillisuuden rooli siinä, että me voidaan sitoa takaisin sitä ja yrittää sitten estää sitä lisäpäästöjä korvaamalla fossiilisia sitten näillä biomassoilla, niin se on osa tätä yhteistä tavoitetta. Ja siinä samalla sitten pitää huolehtia siitä, että meidän kasvillisuus, mitä tuolla pellolla sitten ruoksi tuotamme, niin se pystyy sopeutumaan näihin säiden ääriilmiöihin ja tähän ilmastonmuutokseen. Mutta niin kuin näistä lähtee tämä papu ja pellon ja pallon parhaaksi, niin ajatus. Ja tuossa on vielä visio ilmastoneutraalista Euroopasta. Siinä nähdään hyvin se, että maatalouden metaani- ja dityppioksidipäästöt, niin ne ovat ja pysyvät siinä merkittävinä. Ja kun muut sektorit vähentämään päästöjä, niin maatalouden päästöosuus kasvaa. Ja toisella puolella sitten on tämä LULUCF eli hiilidioksidisidonta. Ja sinne me pyrimme, että me voimme sitten peltoviljelylläkin saada se hiilineutraalisuus niin, että nämä päästöt, joita maatalous tuottaa, niin voidaan sitten kompensoida tuolla hiilidioksidin sidonnalla. Ja siinä syväjuuriset palkokasvit ovat merkityksellisiä ja myös se, että tämä dityppioksidipäästöt saataisiin vähemmäksi, kun käytetään tätä biologista typen sidontaa. Olkoonkin nyt niin, että tietenkin laskenta on sitten sellainen, jonka pitäisi myös tunnistaa tämä kehitys ja siinä meillä on myös sitten kovastikin tekemistä, että tämä papujen hyvyys ikään kuin tulee myös tuonne inventaarioihin mukaan. Meillä MTK:ssa ja SLC:ssä ruotsinkielisten viljelijöiden järjestöllä, niin me teetimme Lukella ilmastotiekartan ja siellä kyllä nousi ihan selvästi se asia, että maaperässä se ratkaistaan tämä ilmastokysymys maataloudessa. Eli siellä on
75% päästöistä tulee maaperästä. Ja karkeasti voi sanoa näin, että kotieläintalous lantoineen, niin se on se 20% ja 80% tulee muualta. Että jos me niin kuin oikein suunnitellaan tuo pellon käyttö, niin se on siellä se meidän ilmastotyö maatalouden osalta. Ja nimenomaan tämä hiilidioksidisidonta siellä tunnistetaan ja myös sitten energiaratkaisut niin, että me voidaan hyödyntää biomassaa esimerkiksi biokaasuna. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten niin kuin suomalaiselle maataloudelle vielä, kun puhutaan meidän hehtaareista ja meidän satotasoista ja mahdollisuuksista näissä äärevissä sääoloissa. Meillähän on haastavat sääolot Suomessa ja erityisolosuhteet ikään kuin arvioidaan myös tätä tilannetta sitten, kun tullaan globaalilta tasolta ihan meidän suomalaiseen maatalouteen. Maatalouden ilmastotiekartassa osoitettiin se polku, että kun me lähdetään kohti sitä päästövähennyspolkua ja saadaan vaikka tällöin, kun puhutaan, kun Suomen pitäisi olla hiilineutraali 2035, niin silloin voitaisiin jopa 29% päästövähennyksiä maataloudessa saada, niin se tarkoittaa sitä, että pellon käytön pitää monipuolistua. Ja ikään kuin, jos tässäkin on tämä taulukko, niin näet, että ne on muut viljelykasvit, niiden osuus kasvaa. Siinä on toki öljykasvit mukana, mutta näin jos äkkiä ajatellaan, niin Suomessa on kuitenkin 2,3 miljoonaa hehtaaria peltoa, niin ei nuo luvut kauhean suurilta näytä. Ja miksi ne ei näytä? Että tässä pitääkin nyt tulla tulee se agronominen ja maaperän terveyden kannalta myös ne reunaehdot tässä vastaan, ettei me nyt koko Suomen pelloilla voida niitä papuja kasvattaa. Että miksi näin? Niin sen kysymyksen äärelle on myös hyvä tässä ikään kuin pysähtyä. Jos ajatellaan tosiaan tätä meidän ilmastotiekartankin kuvaamaa tilannetta, että meillä on se 2,3 miljoonaa hehtaaria, jos sieltä poistuu sitten tässä vuosien saatossa peltoa, niin kuitenkin meillä jää semmoinen reilu 2 miljoonaa hehtaaria. Ja mikä sitten sopii näistä siihen valkoisen viljelyyn, se on yksi asia. No, meillä on herne- ja härkäpapuala, sitä nostetaan 100 000 hehtaariin vuoteen 35 mennessä. Silloin se kattaisi rehutarpeen, kun soija korvataan. Ja myös sitten tarve suoraan ihmisravinnoksi. Ja meidän asiantuntijat tuolla MTK:lla laskivat, että se tuotantopotentiaali on maksimissaan 180 000 hehtaaria, koska tässä tarvitaan viljelykiertoa. Ei me voida vuosi vuoden perään viljellä samaa kasvilajia, ja siellä pitää olla sitä kasvilajien vaihtelua. Ja siinä mielessä tämä reunaehto ikään kuin pellon hyvinvoinnille ja kasvien mahdollisuuksille myös sitten siellä kasvaa niin, että satotasot pysyy yllä, eikä tule näitä esimerkiksi kasvitauteja ja tuholaisten haittoja liikaa, niin siinä mielessä meidän pitää ymmärtää, että viljelykierron asettamat reunaehdot. Ja tuossa ilmastotiekartassa tosiaan se 300 000 vuonna 2050 olisi semmoinen skenaario. Ja nyt se on 200 000. Että tämä tuntuu aika pieneltä, eikö vaan? Mutta se vastaa tähän tilanteeseen juurikin, että jos meillä sitä viljapeltopinta-ala ikään kuin laskee tuohon 870 000, niin sitten meillä on muut kasvilajit. Sitten on niitä, on palkokasveja, mutta myös sitten näitä nurmia, joissa on palkokasveja. Papuja ja palkoviljoja ja sitten näitä nurmipalkokasveja. Ja tässä pitää myös ymmärtää se, että ne kasvaa hyvin meillä ja ne on erinomainen asia sitten lisätä sitä pellon terveyttä ja resilienssiä ilmastonmuutosta vastaan, sitä pellon rakennetta hoitamaan ja ylipäätään tätä tällaista resurssikestävää ruoantuotantoa. Ja nyt pitää muistaa myös se, että vaikka me sitten kylvetään se ikään kuin ihmisravinnoksi se papu, niin meillä on niitä syksyjä, jolloin ei esimerkiksi härkäpapu kypsy siihen jamaan, että me voitaisiin ihmisravinnoksi se hyödyntää. Eli tämäkin ymmärrys siitä, että vaikka me yritetään suoraan ihmisravintoa tuottaa, niin se menee rehuksi. Ja silloin on äärimmäisen tärkeää, että meillä on eläimet, jotka hyödyntää tämän kasvibiomassan rehuna. Ja se on ihan hyvä asia, se on resurssitehokkuutta. Eläimet ovat niin kuin osa tässä mielessä kiertotaloutta. Ja sitten meillä on toinen pötsin lisäksi on biokaasu, ja sitähän me pyritään edistämään, että me voidaan sitten ottaa energiaa sieltä biomassasta ja ottaa sitten ne kasvinravinteet sieltä talteen sitten mädätteenä. Mutta täytyy niin kuin ymmärtää, että viljelykierto ja sitten se, että meidän nämä sääolot voivat olla sellaiset, että ei vaan saada sitä ihmisravinnoksi sitä papua, ja silloin eläimet on meillä apuna.
Eli palkokasvien viljelyn uhat, niin ne on nimenomaan ilmastonmuutos ja säiden haasteet. Ja tietenkin sitten se pellon terveys, maaperän terveys, joka vaatii sitä luonnon monimuotoisuutta tukevaa viljelykiertoa. Ja tässä näytän meidän maaperäohjelmasta, joka julkaistiin viime se oli toukokuussa, kuva, joka on ihan vanhaa tuttua tietenkin maaperätutkijoille ja kasviviljelijöille, mutta se on niin kuin hyvä tässä yhteydessä niin kuin mieltää, että mitkä on kasvutekijät. No, ne on kaikki, mitä me voidaan kasvin kehittymiseen vaikuttaa. Siellä on niitä ulkoisia tekijöitä, on ne säätekijät ja maaperätekijät. Ja me viljelijät sitten emme kauheasti niihin säätekijöihin voi vaikuttaa, mutta maaperätekijöihin voidaankin, jotta voidaan sitten sitä ilmastonmuutokseen sopeutumista parantaa. Ja sitten on tietenkin sisäiset siemen- ja lajikeominaisuudet, ja siinä me tarvitaan sitten näitä niin kuin todella kasvin jalostajien apua, että se on kyllä iso asia, että tässä kehityskohteena tulen mainitsemaan tämän kasvinjalostuksen. Ja tämä maaperän toimivuus ylipäätään, että meillä tosiaan kuivuus haastaa ja märkyys haastaa ja roudattomat talvet haastaa, pellon rakenne ei pysy enää sellaisena kuin se on ollut jäätalvien jälkeen. Eli siinä nimenomaan meidän pitäisi saada näitä palkokasveja viihtymään ja parantamaan sitä maanrakennetta niiden runsalla juuristolla. Ja siinä mielessä me olemme tuonne kirjanneet toimenpiteitä meidän suomalaisille viljelijöille, että miten me voidaan niin kuin parantaa tätä tilannetta. Ja ilman muuta palkokasvit ja nurmipalkokasvit kuuluvat tähän yhtälöön. Pitää katsoa biologista tilaa, että siellä on todella mikrobeille hyvää ruokaa ja eläimille toimintaedellytyksiä ja on sitä organista aineista. Sitten tarvitaan ne kasviravinteet ja palkokasvien osalta sitten se typpi. On hieno asia, että palkokasvit sitovat sitä itse. Ja sitten on tämä fysikaalinen tila. Jos maassa ei ole ilmaa, niin siellä ei ole kyllä kasvun voimaa. Ja sitten kun on se happi siellä, niin sitten tarvitaan vettä. Eli kumpikin elementti on tärkeää ennen kuin se sitten se hiilidioksidin sidonta ja fotosynteesi ja kasvin kasvu saavat sitten siellä sijansa. Että se lähtee kyllä tuolta maanrakenteesta ja huokostosta. Ja sitä palkokasvit hoitavat ja tuovat sillä lailla mahdollisuutta tähän pellon terveyteen. Mutta tämä viljelyvarmuus, johon olen jo viitannut, niin se on iso asia. Tässä on nyt herne vai härkäpapu. Tietenkin voidaan ajatella myös esimerkiksi sitten lupinia. Meillä on makea lupini, sinilupini, sekin on tulossa ja sitä jo kokeillaan niin kuin peltomittakaavassa. Jos ruvetaan miettimään näitä lajeja, mitä meillä niin kuin voisi olla ihan suuremmassa mittakaavassa kuin vain sitten tuolla puutarhapuolella. Ja sehän on näin, että herne on viljelyvarmempi. Härkäpapu tosiaan kärsii kuivuudesta, toisaalta se taas sitten sietää paremmin märkyyttä. Mutta ylipäätään herne on edelleen on tosiaan viljelyvarmempi ja sitä kautta kiinnostaa viljelijöitä enemmän. Ja on myös helpompi ihmisravintona hyödynnettävissä kuin härkäpapu. Ja paljonhan meillä on ollut härkäpavun jalostusta, että on saatu niitä alkaloideja pois ja haitta-aineettomia lajikkeita tehtyä. Ja sillä tiellä ollaan ja sille kaikkea hyvää toivon, että voidaan edistyä siinä. Toinen puoli on sitten nämä kasvinsuojeluaineet ja miten saadaan tätä kasvinterveyttä edistettyä. Niin sielläkin tulee uusia aineita esimerkiksi kasvun säätöön, että jos siellä on hyvin rehevät kasvustot, niin sinne helposti tulee sitten hometta ja muita tauteja. Ja tässä on taas tämä sääripuus. Tässä on tämä hyvin monimutkainen, sanotaan agronominen niin kuin kompleksi asia, että saadaan kaikki pelittämään hyvin, että me voidaan saada niitä papuja suoraan ihmisravinnoksia ja laadukasta ruokaa ja toisaalta myös sit laadukasta rehua, kun sitten se sille puolelle taipuu, ettei sitten ihmisravinnoksi siitä sadosta enää olekaan, mutta kasvivuorotus on se A ja O. Ja nämä kehityskohteet, sanoisin näin, että kasvinjalostus ja kasvin terveys, ne ovat aivan äärimmäisen tärkeitä, ja maaperän perusparannukset ja maaperän terveys. Ja tässä viittaan maaperän perusparannuksiin nimenomaan ojitusta, että se vesi sieltä pääsee pois. Meillä on korjausvelkaa meidän pelloissa, eli meidän pitää tämä vesitalous saada toimimaan. Totta kai sitten myös mahdollisuutta pitää olla, jos näistä kesistä tulee tällaisia kuivia kesiä, mikä tämäkin kesä oli. Ja ylipäätään sen maaperän toimintojen niin kuin oleellinen niin kuin toimivuus, eli terveys ja näin, niin se on
äärimmäisen tärkeää tässä. Ja sitten, että me saataisiin nämä vaikutukset laskentaan. Tämä on myös tärkeää, koska tämä lähtee hyvin paljon ilmastopolitiikasta myös, niin kuin tänään on todettu. Niin meidän pitäisi myös pystyä laskemaan, että kuinka paljon sitten palkokasvit ikään kuin vievät meitä kohti ilmastoneutraalisuutta ihan aidosti. Että saadaan laskettua niitä kasvihuonekaasupäästöjä ja myös sitä sidontaa. Ja se typpi on iso, iso plussa, että kun sitä ei tarvitse ilmakehästä fossiilisella energialla sitoa, vaan sitä sidotaan biologisesti. Tämä on iso asia ja sekin pitäisi tulla paremmin niin kuin meidän laskureissa ilmi, että siinäkin työtä tehdään. Mutta suurin tietovaje tässä laskennassa on tämä maaperä. Maaperä on suurin tietovaje ilmastopolitiikassa ja tässä nyt ei näytä just tässä kuvassa, joka meidän maaperäohjelmasta taida papuja olla, mutta kuitenkin se osoittaa sen, että siellä täytyy olla monimuotoista kasvillisuutta, jotta meillä on niitä maaperäeläimiä, jotka sitten kun ne hajottaa sitä organista aineesta siellä, niin vapauttaa ravinteita, sitovat partikkeleita yhteen, hoitavat maan rakennetta ja sitä kautta tämä fotosynteesillä saatu hiilidioksidi, joka sitten kuolleessa kasviaineksessa maatuu siellä maaperässä, niin se on aivan keskeisen tärkeää tässä kokonaisuudessa. Ja palaan vielä tähän meidän ilmasto-ohjelman kuvaan, jossa niin kuin näytetään tämä, että se hiili kiertää ja myös metaani kiertää. Tässä nyt ei ole erikseen sitä dityppioksidia, joka on, niin kuin on iso asia tässä, että niiden päästöjä pyritään vähentämään. Ja mikä on sitten se rooli, kun biologisesti sidotaan typpeä paljon palkokasveilla, niin kuinka paljon sitten se typpi ikään kuin pääsee sinne ilmakehään N2O:na, niin siinähän on juurikin tässä tutkimushankkeessa nyt kovasti sitä tutkimussarkaa niin kuin näyttämään, että miten se typpi myös sitten kiertää. Tämä on nyt hiilen kierrosta ja metaanin kierrosta, mutta myös se typpikierto on tässä oleellinen osa ja sitä pitää tutkia lisää, että saadaan sitten oikeat viljelytekniikat niille pavuille myös, että ei päästetä niitä kaasuja sinne ilmaan, vaan päinvastoin pyritään sitomaan hiilidioksidia ja sitten eikä pidä käyttää niin paljon sitten niitä typpilannoitteita. Eli tämä on se papujen suuri mahdollisuus. Jos ajatellaan suomalaisten kuluttamien maataloustuotteiden tuottamista, niin viljelyalasta vain on 60% Suomessa ja 40% Suomen ulkopuolella. Eli kyllähän meillä on tavoitteena saada pavut pelloillemme, jotta voimme niin kuin varmistaa niiden vastuullisen tuotannon. Mutta iso asia on sitten tässäkin on tämä, että siementen saatavuus ja lajikkeiden kelpoisuus. Ja tässä on paljon töitä, että tämä alkaa niin kuin rullaamaan paremmin. Että haasteita on ja on hienoa, että meillä tämä luentosarja on. Mutta tietyt reunaehdot on huomioitava. Eli ytimessä on se, että jotta nämä meidän pavut kasvaisivat pallon parhaaksi, niin tarvitsevat viljelykiertoja. Kaikki maa ei ole joka vuosi käytössä, että se pitää niin kuin ymmärtää. Ja sitten vastustuskykyä sään ääriilmiöille, se kasvialostus ja se maaperän toimivuus pitää huolehtia. Ja tuossa maaperän toimivuudessa myös, eli palkokasvithan pitävät tällaista suht neutraalista maaperästä. Ja meidän maaperä Suomessa on luontaisesti hapan, eli sitä kalkitusta tarvitaan, jotta ne voivat hyvin ja kasvavat hyvin. Ja toisaalta sitten sanon nyt näin, että tämäkin on jännä asia, että meidän inventaariossa, kasvihuonekaasupäästöinventaariossa, niin kalkitusaineiden käyttö, kun se karbonaatti vapautuu hiilidioksidiksi, mutta toisaalta sitten nostaa maan pH:ta ja pavut kasvaa paremmin, niin se kalkitusaineiden käyttö ikään kuin raportoidaan sitten päästönä. Eli tässä on tämmöisiä asioita, jotka on hyvä tässä kokonaisuudessa ymmärtää ja myös laskentaa kehittää niin, että nämä aidot hyvät asiat tulevat noteratuksi ja sitten siihen kuitenkin ohjaa sitä poliittista päätöksentekoa. Iso asia on viljelyteknologian kehittäminen ja siinä sen vaikutusten mittaaminen tämän ilmastokestävyyden ohjaamiseksi siis. Ja tässä viljelyteknologiassa tosiaan, että voitaisiin laittaa vähemmän niitä panoksia ja saada enemmän sitä arvokasta ruokaa sieltä meille ja tässä tapauksessa nimenomaan valkuaisia tuotettua. Eli näillä sanoilla tässä alan lopettelemaan. Tässä on vielä valkomesikkä, eli ei sovi unohtaa tässä yhteydessä näitä maanparannuskasveja, joita meille tulee enemmän ja enemmän tarjolle, että ne on hyvä ikään kuin linkki tässä ketjussa, vaikka ei kaikki tulekaan suoraan ihmisravinnoksi, niin joko ne hoitaa maata tai sitten ne tuotetaan rehuksi eläimille tai sitten ihmisravinnoksi, mutta kaikki tämä on eduksi maapallolle.
Kiitoksia paljon. Niin, kiitoksia Liisa. Eli tosissaan on tässä mahdollisuus yleisöllä myös lähettää kysymyksiä tänne ja saadaan ne täällä näkyviin. Mut ennen näitä yleisökysymyksiä mä sit vielä puhuit tästä hiirtypen kiertokulusta, kun meillä kuitenkin on niin kuin ilmastotavoitteessa puhutaan paljon hiilidioksiditaseesta ja sen sitoutumisesta, niin millä tavalla tämä typen kierto liittyy tähän hiilidioksidiasiaan. Joo, kyllä. Kyllähän se näin on, että biomassassa on sitä hiiltä ja typpeä. Siinä mielessä, jos vaan voidaan typpeä sietoa suoraan ilmakehästä, sehän on siellä N2-kaasuna, niin, jota sitten palkokasvit pystyy siellä ritosolviumbakteereidensa avulla sitomaan, niin se on äärimmäisen edullista, koska sitä ei tarvitse sitoa silloin niin kuin muulla energialla lannoitteeksi, vaan voidaan suoraan käyttää. Siinä mielessä, niin kuin totesin, niin sit pitäisi pelto pystyä niin kuin viljelemään niin, ettei sitä N2O-päästöä siellä pääse syntymään. Mutta sanotaan nyt näin, että Suomen olosuhteissa tämä jäätymis-sulamissykli on sellainen, joka pistää villinyttä ikään kuin sitten hajottajia tai mikrobeja päästämään niitä N2O-päästöä. Kaasuja. Tämä ei ole niin kuin viljelijän käsissä myöskään. Et sekin pitäisi ymmärtää, että tässä on monia sellaisia asioita, jotka ei ole viljelijän käsissä. Mutta on niin kuin hyvä, että me voidaan parhaamme yrittää, mutta sillä lailla niin kuin tämä hiilen kiertokin, että yritetään parastamme ja sidotaan sitä hiilidioksidia ja yritetään pitää se hiili siellä maassa, mutta säille ja mikrobeiden niin kuin toiminnalle emme niin kuin, ei ole kaikki meidän käsissä. No, mutta saadaan niin kuin sieltä lannoiteteollisuudesta sitten taas päästöjä. Voi sitä kautta, kyllä, että joo, et sidotaan se typpi ilmakehästä. Kyllä, ilman muuta näin. Joo. No sit puhuit tästä vuoroviljelystä muutamaan otteeseen, niin mitä näkisit, että olisi tämmöistä ilmaston kannalta kestäviä ratkaisuja olla mukana siinä sit vuoroviljelyssä papukasvien kanssa? Joo. Puhutaanko öljykasveista vai viljakasveista vai minkä tyyppistä? Joo, kyllä varmaan kummatkin. Öljykasveja tietenkin tarvitaan myös ja erilaisia viljoja meillä. Ja siinä näen, että siinä voi olla niin kuin näitä palkoviljoja viljelykierrossa tai sitten ihan näitä nurmia. Nurmia, että meillä on monivuotisia kasvipeitteisiä kasvustoja, niin se on äärimmäisen tärkeää myös, että me saadaan sitten parannettua sitä maanrakennetta. Ja näitä niin kuin sanotaan näin, että kun ei meidän pellot saa enää sitä lantaa, joka on arvokas maanparannus, aine ja ravinnelähde. Meidän pitää ikään kuin korvata sitä lantaa näillä juuristoilla, joita palkokasveilla on, nurmipalkokasveilla tai sitten papukasveilla suoraan ihmisravinnoksi. Ja tämä kaikki niin kuin ymmärrys siitä, että tämä kombinaatio on kaikki näissä paras sille pellolle ja sille maanrakenteelle ja sitä kautta sitten resurssitehokkaalle biomassan tuotannolle, niin ne pitää yhteensovittaa, että kaikkia tarvitaan monipuoliset kasvot meidän pellon käytölle, niin kuin meidän ilmastotiekartta sanoo. Joo. Sitten meillä olisi yleisökysymys täällä. Eli puhuttaisiin nyt viljelyvyöhykkeistä, missä herne- ja härkäpapua kasvatetaan. Kyllä. Joo, tuo on hyvä. Se olisi voinut olla siellä tietenkin. Ja nyt kun ilmasto muuttuu, niin varmaan pohjoisemmaksikin mennään. Härkäpapu kyllä viihtyy ihan hyvin tuolla Oulun seudullakin. Et on nähnyt todella komeita härkäpapupeltoja ja myös hernekin siellä voi melkein siellä asti olla. Että kyllä aika laajasti Suomen pelloilla pystytään. Ja varmaan tämä ilmastonmuutos tuo sen mahdollisuuden myös, että kun lämpöä riittää, mutta toisaalta lamput ei syty. Mutta ei se meillä herne- ja härkäpapukasville nyt ole niin ongelmallista kuin sitten esimerkiksi soijaa, sen mahdollisuuksia ei me nähdä Suomessa oikeastaan, koska se on C4-kasvi ja vaatii sitten erilaiset olosuhteet. Joo. Varmaan olisi vielä aikaa tässä yhdelle aiheelle, niin mietin,
kun puhuttiin tästä laatuasiasta, eli palkokasvien laatu ei välttämättä Suomessa toteudu sellaisena, että se olisi ravinnoksi kelpaavaa, niin onko siinä jotain, mihin pystyttäisiin tuomaan kasvinjalostuksen kautta tai viljelytekniikoilla, vai onko se niin kuin tuomittu siihen, että se on vähän epävarmaa Suomen olosuhteissa tuottaa näitä papuja elintarvikkeeksi? Niin kauan kuin meidän säät on, että niitä ei voi ennakoida eikä niitä voida, niin tietenkin tämä on näin, että vaikka kuinka yritetään, mutta totta kai on kasvunsäät, että jos me ne hyväksytään, että jos on todella tämmöinen kasvukausi, joka niin kuin laittaa ne kasvillisuuden rehottamaan, niin sitten pitäisi pystyä sitten käyttää niitä kasvunsääteitä, että koska sitten jos on todella niin kuin tuonne rehevä kasvusto ja sitten tulee ne syyssateet siihen, niin se on vaikeasti puitavissa ja kuivattavissa ja näin, että on yksi puoli ja sitten on se jalostuspuoli tietenkin, että kun niin kuin härkäpapukin on hyvin pitkän kasvukauden vaativa kasvi, voitaisiin jalostaa sellaisia kasveja, jotka sitten, tai lajikkeita, jotka vaatisivat lyhyemmän kasvukauden. Eli kyllä tässä on kasvijalostuksella paljon niin kuin meiltä viljelijöiltä päin niin toiveita sinne päin kasvinjalostajille. Hyvä. Eli tämä ensimmäinen puheenvuoro oli ympäristöjohtaja Liisa Pietola MTK:sta. Ja seuraava puheenvuoro on sitten Heikki Lehtonen, tutkimusprofessori Luonnonvarakeskuksessa, ja aiheena on ruokavalion muutoksen taloudelliset vaikutukset ruokajärjestelmässä. Oikein hyvää iltaa ja iltapäivää minunkin puolesta. Tosiaan oikein hyvää iltaa ja iltapäivää minunkin puolesta. Minä olen tosiaan enempi maatalousekonomisti, talousvaikutusten tutkija. Ja tämä aihe, ruokavaliomuutosten taloudelliset vaikutukset ruokajärjestelmässä, on minusta vaikea aihe. Se on moniulotteinen ja oikeastaan tutkijalle semmoinen ihan mukava, työstettävä, mutta ei ole ihan helppo laittaa se ihan niin kuin yksinkertaiselle kielelle tätä koko ruljanssia. Syynä on se, että ruokajärjestelmä on monimutkainen ja ruokavaliomuutoksia voi olla monenlaisia ja niihin sisältyy paljon dimensioita. Millä tavalla ruokavalio nyt sitten muuttuu? Millä tavalla se muuttuu, kun lisätään palkoviljoja ja papuja ruokavalioon? Onko se niin kuin sellainen asia, joka syrjäyttäisi olennaisesti jotain muita ruoka-aineita, ja onko se nyt sitten, tapahtuuko se enempi kotikeittiöissä vai kautta linjan koko kaikessa ruokailussa, ja mitä se vaikuttaa panosten käyttöön, pellon käyttöön, kuinka laajamittaista se on ja minkälaisia investointeja se vaatii. Niin tämä on sellainen vyyhti, joka ei avaudu ihan hetkessä, ja sen takia minulla on tässä suhteellisen pitkä esitys, jonka menen suhteellisen reippaalla vauhdilla läpi, ihan sen takia, että syntyy nyt käsitys, mistä on kysymys. Ei ole niin, että meillä olisi valmiita tutkimustuloksia siitä, että montako euroa nyt sitten muuttuu taloudelliset vaikutukset ruokajärjestelmän eri osissa. Minä en usko, että sellaista on tehty vielä juuri missään. Eli millaisia ruokavaliomuutoksia tarkastelemme, mistä taloudelliset vaikutukset muodostuvat ja kenelle, ja miksi se on niin vaikeaa niiden vaikutusten arviointi, mutta kun jotain on tehty, niin jotain on jo opittu. Missä muodostuvat nämä taloudelliset vaikutukset, on se keskeinen teema. Ja miten? Ja kenelle syntyy lisäkustannuksia, kustannussäästöjä, hyötyjä ja mahdollisuuksia? Tästä on aika paljon kysymys. Ja tältä pohjalta voi toimijat ja eri organisaatiot ajatella myöskin, että nykytilanteessa, jos ollaan ja tulee tietynlaisia ruokavaliomuutoksia jatkossa, niin minkälaisia heikkouksia, vahvuuksia, mahdollisuuksia ja uhkia organisaatioihin liittyy,
viljelyjärjestelmiin, arvoketjuihin liittyy, kuinka haavoittuvia toimijat ovat ruokavaliomuutoksille. Nimittäin on ruokavaliomuutos kyllä sellainen, että toimijoiden markkinoilla on mentävä perässä. Sillä jos meinaavat markkinoilla olla, niin pitää vastata kysyntään, kuluttajien preferensseihin, ja silloin meillä syntyy muutoksia ja vaikutuksia. Yksi esimerkki ruokavaliomuutoksista, jota ei välttämättä. Se on parinkymmenen vuoden aikana syntynyt pikkuhiljaa siipikarjan lihan kulutuksen reipas lisääntyminen. Se on itse asiassa aika pitemmän päälle, kun katsotaan, niin se on aika iso muutos meidän ruokavalioissa ja ruoantuotannossa, mutta se ei ole näkynyt meidän sanotaan joka paikassa Suomen maaseudulla, vaan se osuu tiettyihin niin kuin painopistealueisiin Suomessa ja tiettyyn osaan elintarvikejalostusta. Siipikarjan lihan kulutuksen lisääntyminen yli tuplaksi 2000-luvulla on varsin mielenkiintoinen ilmiö sikäli, että se ei ole vähentänyt naudan ja sianlihan kulutusta kuin ehkä ihan viime vuosina. Eli meillä on Suomessa lisääntynyt lihan kulutus. Meillä on lisääntynyt juustojen kulutus, ei välttämättä maitotuotteiden kulutus kokonaisuutena, mutta on myös hedelmien ja vihannesten kulutus on lisääntynyt ja makeisten kulutus on lisääntynyt ja ylipainokin on lisääntynyt. Monenlaista lisääntymistä on ollut ja nyt vasta sitten viime vuosina on pientä joustoa tapahtunut tässä sianlihan kulutuksessa, eli aidosti valkoinen liha on korvanut punaista lihaa. Merkkejä siitä on näkyvissä. Ja mielenkiintoinen asia on se, että onko tämä valkoiseen lihaan siirtyminen ikään kuin esiaste sille, että siirryttäisiin jatkossa sitten valkoisesta lihasta tavallaan vielä pehmeämpään proteiiniin, kasviproteiiniin päin. Tapahtuuko niin? Mutta ymmärretäänkö me esimerkiksi nyt sitten, että mikä on tämän siipikarjan lihan kulutuksen kasvun taloudellinen vaikutus? Kun se tulee parinkymmenen vuoden aikana, se tulee kuitenkin sillä tavalla hiipimällä, että se ei tapahdu ihan yhtäkkiä. Jos me verrataan nykylihamarkkinoita ja tuotantoa vuoteen 2000, niin on aika iso muutos tapahtunut. Ei välttämättä niin paljon naudan ja sianlihassa, mutta siipikarjan lihassa kyllä. Ja jos me katsotaan, että minkä toimijajoukon tuloja on kasvattanut siipikarjan lihan kulutuksen lisääntyminen, niin siellä on ehkä noin 200 siipikarjan lihaa tilaa. Meillä on maatiloja Suomessa noin 45 000, niin se on koskenut suoranaisesti vain osaa porukasta, mutta se on vaikuttanut jossain määrin vähän pellon käyttöön, mutta se on ennen muuta vaikuttanut sitten kuluttajalle päin, sillä kaupassa on pitkät, isoissa marketeissa on pitkät siipikarjalihaa hyllyt täynnä erilaista vaihtoehtoa, mitä on siipikarjalihasta tehty. Ja se siipikarjaliha itsessään on hyvin samantyyppistä. Sitä voidaan marinoida ja maustaa hyvin monella tavalla ja sitä saadaan varsin monenlaista ruokaa. Mitä ei heti niin kuin vuonna 2000 ei olisi välttämättä uskottu. Ja käykö samalla tavalla tämän palkokasvituotannon kanssa, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Mutta sitten, että mikä olisi ollut maatalouden tulonkehitys ilman lihankulutuksen kasvua, nimittäin seuraavasti nähdään, että ei se nyt kovin suurta niin kuin Eldoradoa ole meidän maanviljelijöiden tullut, jos ajatellaan, että maanviljelijöiden olisi pitänyt hyötyä asiasta niin kuin merkittävästi, että lihankulutus on Suomessa noussut, niin kylläpä se vain se tuotto, niin on, sitä on mennyt kuluttajille suoraan, sitä on mennyt kauppojen katteisiin ja on siitä lihateollisuuskin jollain tavalla hyötynyt, koska ei se ole siipikarjan lihan jalostus konkurssiin mennyt, vaan kyllä ne isot investoinnit ovat maksettua tulleet. Eli tässä palkokasveissa on vähän sama asetelma, siksi tämän näytän. Pitää investoida jonkun johonkin ja lujasti, että tapahtuu iso ruokavaliomuutos. Kuluttajien pitää ruveta tykkäämään oikeasti siitä palkokasveista tai muista ruoka-aineista. Voihan se olla kalaakin, millä me korvaamme eläinproteiinia. Okei, no kalakin on erilainen eläin, mutta se, että jonkun pitää investoida ja lujasti ja se pitää saada investointi maksettua.
Tosiaan niin se, miksi tämä ei ole yrittäjätulo nyt sitten kasvanut, niin se on johtunut näistä hintasuhteista. Ja sitten voidaan taas kysellä, että mitenkäs tämän yrittäjätulon olisi käynyt, jos ei meillä tämä lihankulutus olisi noussut. Ja siihen pystyisin kyllä mallintajana vastaamaan. Meillä on sellaiset mallinnukset, joilla pystytään tämmöinen kontrafaktuaalinenkin skenaario tekemään, että entäpä jos ei olisi lihankulutus noussut, että meillä olisi nämä kustannukset nousseet samalla tavalla, niin tuo käyrä olisi ehkä vielä rumempi, että putoaisi enemmän kuin puoleen tuo maataloustulo tuolla. Että onhan tuossa samassa ajassa nyt maatilojen lukumääräkin pudonnut lähes puoleen. Eli yrittäjätulo per maatila ei ole pudonnut puoleen, vaan se on paljon stabiilimpi. Ja siihenhän rakennekehitys maataloudessa näin se menee, mutta järkyttävää tietyllä tavalla on se, että kotieläintilat, jotka ovat tuplanneet ja triplanneet tuotantonsa, niin eivät ole välttämättä maataloustuloa paljonkaan voineet kasvattaa. Ja se, että käykö tässä palkokasveilla sama, että on kovat odotukset, että joo, tämä vetää, tämä linja ja kysyntää on, mutta realisoituuko kenenkä pussiin menee tulot loppujen lopuksi sitten, niin se on mielenkiintoinen kysymys. Ja tutkijana minä nyt en lähde sanomaan, että mihin se pitäisi mennä, mutta tähän löytyy näkökulmia. Ja nyt sitten kysymys on siitä palkokasvien osalta varsinkin, että otetaanko ne lisukkeeksi, ja vähän niin kuin lihalautassa reunalle koristeeksi, vai onko niin, että meillä on niin kuin useita päiviä viikossa, että meillä syödään palkokasviruokaa. Siinä on iso ero. Ja tästä taloudesta kun puhutaan, niin lähden tästä liikkeelle sikäli, että mikä on tämä 13,5 miljardia euroa, mitä kotiin hankitaan ruokaa, niin yllättäen siellä on hedelmät ja kasvikset yksittäinen isoin ryhmä 20% osuudella. Sitten tietysti lähellä sitä ovat liha- ja lihatuotteet ja sitten maitotaloustuotteet vähän alle 20% osuudella. Eli tuolla on niin kuin sitten 37% likimain niin maito ja liha yhteensä. Että onhan se paljon niin kuin kulutusmenoista ruokaan laitettuna. Nyt on kysymys sitten siitä, että mitkä kategoriat tuolla vaihtaa tuolla arvopiirakassa paikkoja. Mistä valuu arvoa mihinkin suuntaan? Mihin hyppää eurot tuossa piirakassa? Niin se on kysymys. Siinä on kysymys aika paljon kuluttajien valinnoista. Ja sitten se heijastuu sinne elintarviketeollisuuteen ja lopulta viljelijöille asti. Ja elintarvikepuolella tämä näyttää asetelma siltä, että lihateollisuus ja meijeriteollisuus on siellä noin niin kuin kolmannes koko elintarviketeollisuuden tuotoksen arvosta. Nämä luvut ovat vuodelta 2017 ja nämä on itse asiassa otettu ruokaminimi-raportista, mikä pari vuotta sitten ilmestyi. Ja nämä luvut ovat ehkä vähän muuttuneet, eivät paljon. Kasvisten ja hedelmien jalostus on voinut tuolla vähän kasvaa muutamassa vuodessa, mikä ettei. Mutta sanotaan, että pitää kasvaa aika reippaasti, että se tuolta saisi niin kuin olennaisen sijaan markkinoilla ja se korvaisi nimenomaan sitten kotieläintuotteita tässä elintarvikevalmistuksessa. Ja se, että tämä on nyt kotimaisen elintarviketeollisuuden tuotoksen arvo, että tuonti on sitten asia erikseen, osa tästä tuotoksesta, mitä näkyy, menee vientiin. Ja meille suurin piirtein arvona tuodaan tuplasti sen verran elintarvikkeita sisään Suomeen, kun Suomesta viedään. Siellä on kahvia, siellä on trooppisia hedelmiä ja siellä on jos vaikka mitään. Mutta tämä proteiinisiirtymä, jos mennään kotieläintuotteista kasviproteiiniin, niin tämä on hyvin paljon elintarviketeollisuuden asia Suomessa. Se ei ole vain kuluttajien asia tai viljelijöiden asia. Eli jos ei elintarviketeollisuus lähde oikeasti tekemään uudella reseptiikalla sitä tuotesortimenttia niin ja saa kuluttajien hyväksyntää, niin sitten sitä alkaa sitä tavaraa tulemaan valmiina tuotteena ulkomailta. Voi käydä myöskin niin, että sitä raaka-ainetta palkokasvituotteisiin elintarvikkeeksi, sitä raaka-ainetta rupeaa tulemaan ulkomailta, eikä niinkään sitä lopputuotetta. Mutta se, että mitenkä siinä käy, niin se vaikuttaa juuri viljelijöihin, tuleeko sitä raaka-aineen hankintaa täältä kotimaasta päin. Ja tässä meillä näkyy nyt sitten maataloustoimialan tuotos perushintaan, ja tästä puuttuvat nyt maataloustuet
Tosin tuotantosidonnainen maataloustuki tuolla pienenä eränä on leivottu sisään, se on enempi tuolla nautakarjapuolella. Nautakarjatalous sisältää sekä maidon että naudanlihan, sitten on sikataloutta, siipikarjataloutta ja viljantuotantoa. Ja tässä ei niin kuin puutarhakasvit tuolla, on iso ryhmä. Siellä on hyvin paljon niin kuin kasvihuonetuotantoa, avomaan tuotantoa, mutta tässä ei ole palkokasveja nyt erikseen. Se ei ole kovin iso siivu tuosta puutarhatalouden tai avomaan tuotannon. Tuolla on muut kasvit niin sieltä siivusta. Mutta paljonko sitä tulee niin kuin tiloilleen tuotantoon, niin se on vielä oma juttunsa. Pellon käyttö Suomessa on tämän kaltainen, sitä Liisa tuossa näytti aikaisemmin. Eli meillä on varsin paljon peltoa käytössä ja herneala ja pärkäpapuola on aika pieni osuus tuosta. 2021 nyt sitten eri syistä meillä väheni härkäpapuala ja vähän hernealakin, eli ne ovat muutaman vuoden kasvaneet, mutta nyt tuli pieni. Jos on muutama askel otettu eteenpäin, niin yksi askel taaksepäin. Ja se kertoo lähinnä siitä, että siellä on kitkaa, siellä on tiettyjä ongelmia. Ei se mikään kehitys ei kasva ihan suoraviivaisesti. Ja sanon tästä vielä sen, että näitä on muitakin näitä pieniä kasveja, jotka ovat hyödyllisiä tässä kasvin vuorottelussa. Ja palkokasvien pitää löytää sieltä omat kombinaatiot, minkä kasvien kierrossa sitä viljellään. Ja että on joustavuutta ja vaihtoehtoja, myöskin erilaista nurmialaa meillä on paljon, kesantoalaa ja näin, että eri kierrolla voidaan palkokasveja viljellä. Mutta nyt sitten varsinaisen asiaan nopeasti, eli tähän, että meillä on erilaisia ruokavalioita ja niiden talousvaikutuksia hahmoteltu tämmöisessä ruokaminimihankkeessa. Olin siinä itse suhteellisen pienellä osuudella mukana, mutta sen verran olin, että täällä on käyty läpi, minkälaista talousvaikutusta elintarviketeollisuudelle ja viljelijöille varsinkin näistä siirtymistä tulisi, jos liha puolitetaan ja pannaan kala- ja palkokasveja tilalle, tai jos liha pannaan lihan kulutus jopa kolmannekseen, eli täällä tuolla maitojalosteille oma rivi, että maitojalosteet pysyy melko lailla ennallaan noissa monissa skenaarioissa, ja skenaariota näistä ruokavaliomuutoksista voidaan tehdä monenlaisia, mutta sitten on aika äärimmäinen vaihtoehto, että on ihan vegaanivaihtoehto, että ei mitään kotieläintalouden tuotetta mukana, ja siellä sitä tapahtuu jo aika paljon. Mutta jos mennään näillä vaihtoehdoilla, niin tuolla niin kuin nimenomaan lihoissa tapahtuu se iso muutos. Ja sieltä mennään sitten kalaan ja palkokasveihin. Eli siellä palkokasveilla ja kokojyväviljoilla on myöskin iso rooli tuoda proteiinia ruokapöytään. Ja nyt todettu tässä hankkeessa, että se web-osoite on tuossa, eli voimakas kasvipainotteisuus kyllä merkitsisi, se vaatisi paljon investointeja nimenomaan elintarvikejalostukseen. Ja kysymys on siitä, että tarvitaan välijalostusta, uusia tuotteita ja arvoketjuja. Ja se ei riitä mihinkään, että maatalous alkaisi tuottamaan enemmän palkokasveja. Todellakin se hyödyntäminen pitää olla monipuolista ja pitää olla myöskin rehukasveiksi, koska todellakaan aina ei sitä elintarvikelaatua tule. Olen sellaisessa hankkeessa mukana kuin diverfarming.eu Horizon-hanke, jossa menneenä kesänä Hollannissa kävi iso pettymys makealupiinin tuotannossa. Siellä tapaustutkimuksessa todettiin, että ei kelpaa elintarvikkeeksi. Tavoiteltiin 3 tonnin satoa, mutta saatiin 1 tonni. Ja se ei ole pelkästään Suomen asia, että välillä menee vähän mönkään se viljely. Ja ilman viljelijän syytä. Ei ole kysymys siitä, etteikö todella olisi osattu viljellä, vaan voi olla niin älykkäät sääolot, että ei vaan tule mitään. Mutta että kun monipuolisesti viljellään erilaisia palkokasveja eri puolella Suomea, niin kyllä se jossakin todennäköisesti onnistuu. Joitakin vuosia voi olla, että onnistuu huonommin. Mutta se, että meillä on eteläisessä Keski-Euroopassa ja muualla Euroopassa monipuolista palkokasvituotantoa, monia lajeja, ja Etelä-Euroopassa on myöskin vielä traditiota niiden käyttöön kotikeittiöissä. Niin se on sellainen, mikä meiltä on Suomesta, Pohjoismaista paljolti hukattu ja se pitää löytää uudestaan. Mutta se, että meillä on kovat kilpailijat tulossa Keski-Euroopasta ja siellä on sitten on sortimenttia ja on laatua monenlaista, niin siinä meillä on haaste, että me saadaan kotimaisiin käsiin tämä palkokasvipuoli. Ei ollut 20 vuotta sitten ollenkaan varmaa, että siipikarja olisi saatu samalla tavalla kotimaisiin käsiin
ja arvoketjut kuntoon ja vakuutettua kuluttajat siipikarjasta. Salmonella vapaus oli siinä yksi ja elintarviketurvallisuus liittyy toki tähän näihin palkokasveihin ja jäljitettävyys. Mutta nyt sitten siihen, että miksi se on vaikeaa tämä arvioiden tekeminen. Se johtuu siitä, että jos siirrytään lihasta palkokasviproteiineihin, niin koko hankinta, alihankintaverkosto voi muuttua. Ei pelkästään se lihan lähde, vaan monet muutkin palvelut ja panokset, mitä se elintarviketeollisuus tarvitsee. Ja siinä on paljon vapausasteita. Mistä mikin tavara tulee ja miten paljon siihen menee koneita ja energiaa. Ja sitten tarvitaan tietenkin sitä uutta teknologiaa. Ja silloin meillä ei panostuotosmalli enää vastaakaan sillä tavalla todellisuutta kuin mennyttä dataa kertoo. Ja sen takia voi sanoa, että menneillä rakenteilla kun lasketaan, niin menee takuvarmasti pieleen jossakin kohtaa. Mutta me ei tiedetä, miten paljon pieleen. Ja riippuu nyt niistä ruokavaliovaihtoehdoista. Ja myöskin hintamuutokset voivat tulla kyseeseen. Eli miten muuttuuko myös lihatuotteiden hinta ja muut hinnat siellä, jos palkkokasveja alkaa tulla paljon markkinoille, ihmiset lisäävät niiden kulutusta. Miten siinä käy, niin se ei ole ihan helppoa, mutta sanotaan, jos kuitenkin sitten tehdään tällainen menneen maailman kertoimilla tämä arvio elintarviketeollisuuden tuotoksesta, niin se on hämmästyttävän stabiili. Eli tässä on mukana se, että todellakin sitä lihaa nyt otetaan sinne vähemmän, mutta se menee niin kuin vanhoista hankintakanavista tulee se tavara sitten aika paljon sillä tavalla, että meillä ei se koko alihankintaverkosto siellä päälailleen muutu, vaan sillä on ne tiettyjen panosten niin kuin arvosuhteet ennallaan. Ja sitten me todetaan, että meillä ei elintarviketeollisuus ei hirveästi menetä, vaikka lihaa vähenisi. Ja tämä on sillä tavalla niin kuin arkikokemukselle ihan niin kuin ymmärrettävää, että kyllä elintarviketeollisuus ja kauppa niistä proteiinikasveista kuluttajilta hinnan ottaa. Ei ne ole erityisen halpoja nykyään kaupassa. Ne voivat olla jopa kalliimpia, kilohinta voi olla kalliimpi kuin lihatuotteille, joka on joutunut vuosikymmenien saatossa varsin tehokkaaksi ja luistavaksi toiminnaksi. Mitenkä se ne pitemmän päälle käy, että aleneeko en lupaisi kuluttajille, että menee vähemmän ruokalaskua, kun siirrytään palkokasveihin. En uskaltaisi semmoista luvata. Ja vegaanivaihtoehdossa on sitten tämä ruokaminimiprojekti mukana aika paljon myöskin tuontia. Ja siinä todellakin se kasvu olisi iso. Meillä tulisi välituotetuontia ja valmisruokatuontia, molempia tässä vegaani Suomessa. Eli siellä on paljon vaihtoehtoja, mistä tätä ruokaa tuo. Näissä kun Suomessa on suhteellisen rajallinen määrä kasveja, mitä voi palkkokasveina viljellä, sitä repertuaaria on muualla ehkä vähän enemmän. Mutta niin on siipikarjassakin, että siipikarjassakin on Keski-Euroopassa ja Ranskassa vaikka minkälaiset hanhet ja kalkkunat ja meillä Suomessa on pärjätty pääosin broilerilla ja saatu hyvin maistumaan se kuluttajille. Ja luotetaan kotimaiseen tuotantoon paljon enemmän kuin siihen ulkomaiseen. Niin tässä on ihan samanlaisia mahdollisuuksia, kun ei tätä vaan möhlitä. Eli nyt jatkossa meillä taloustutkimuksessa pitää päästä siihen, että no mites niitä palkokasvielintarvikkeita oikein tuotetaan. Ja se ei ole ihan äkkiä tehty se työ, vaan siihen tarvitaan niin kuin uusia projekteja. Ja en ole niissä projekteissa täysin mukana. Tulen pikkasen ulkopuolelta sikäli, että minä lähden niin kuin suhteellisen raaalla tavalla erittelen nämä asiat ja pohdin nämä asiat tässä. Että en lähde tästä nyt siitä niin kuin hyssyttelemään sitä missiota, että pitää saada palkokasvituotanto kannattamaan, vaan että miten tässä todennäköisesti käy, niin todennäköisesti käy niin tässä pohdinnassa, että kauppa ja teollisuus pitää kyllä puolensa. Mutta se, että kun arvonlisä siirtyy väistämättä viljelijöiltä teollisuuteen päin verrattuna lihantuotantoon ja maitontuotantoon, niin miten se motivoidaan se viljelijä tuottamaan sitä. Ja maataloustuotanto ja sen arvo laski vegaanisessa ja kalapitoisessa ruokavaliossa ja siirtyy siis erikoistuneeseen kasvintuotantoon, miksei kalantuotantoon. Ja toinen pohdinnan aihe on se, että tämä panostuotoslaskelma ei anna vastausta siihen, että mitenkä tässä käy. Pärjääkö suomalainen maatalous tuottamaan näitä proteiinipitoisia kasviksia? Ja Suomessa on heikot sadot, mutta niin piti olla kotieläintaloudessakin kilpailukykyhaittoja. Ja siinä on jotenkuten pärjätty. Kolmas pohdinnan aihe on se, että kyllä jos nopeasti tulee tämä proteiinisiirtymä
ja nopeasti vähenee liha- ja maitotuotteiden kulutus, niin sen ajatuksen myymisessä onkin töitä siellä alueella, missä ollaan kotieläintaloudesta vahvasti riippuvaisia. Eli ainakin vanhat investoinnit pitää pystyä kuolettamaan, että ei synny isoja taloudellisia ja sosiaalisia ongelmia. Ja todennäköisesti tämä muutos ei kovin nopea ole, että iso osa kotieläintuotannosta korvautuisi palkkokasvituotannolla, mutta meillä on alueita, joissa ollaan oikeasti koko seutukunta riippuvainen kotieläintaloudesta. Ja mitä tilalle? Pannaanko pellot tuulimyllyille? Pannaanko aurinkopaneeleille? Vai tuotetaanko jotain ihan muuta? Ja esikasviarvoista sen verran, että periaatteessa ne tilat, jotka tätä viljelee, niin saavat pientä sadon lisää näistä esikasviarvoista. Herneillä ja öljykasveilla on hyvät esikasviarvot. En mene siihen sen pitemmälle. Menen ihan niin kuin loppukommentteihin siitä, että me emme maatalouspolitiikalla ratkaise tätä ongelmaa. Ongelmaa ei voi kaataa rahaa. Se ei ratkea sillä, että kaadetaan paljon tukiaisrahaa maanviljelijöille palkkokasvituotantoon. Eikä se ratkea sillä, että otetaan tuet pois kotieläintuotannolta, koska 75% on sika- ja siipikarjaa ja ne saavat hyvin vähän tukia. Ja naudanlihalle ja maidolle on tukia, mutta ne eivät ole tässä kokonaiskuvassa välttämättä se kaikkein merkittävin. Ja toki sitten se vähenisi, jos meillä tukia vähennettäisiin, mutta hinnat eivät riipu maataloustuista. Markkinahinnat eivät vaan riipu maataloustuista. Ja toki hiilen sidonta voi välillisesti, sen kannustaminen voi välillisesti kannustaa palkkokasveja, mutta maatalouspolitiikka ei ole välttämättä se avain, jota vääntämällä tämä muutos suoraan tapahtuu. Ja nyt tosiaan niin tässä on johtopäätökset. Tuontiruuan osuus voi nousta. Maatalouspolitiikan merkitys on rajallinen ja miljardiluokan riskipitoisia investointeja tässä tarvitaan. Ja Etelä-Suomen viljelijät voivat tästä paikoin hyötyä, miksei osassa Etelä-Pohjanmaata, mutta muualla on mahdollista, että viljely, maatalous, elinkeino menee alaspäin. Semmoinen mahdollisuus on olemassa. Kiitos. Joo, eli katselijoille tiedoksi, että meillä tulee tässä tämmöinen pieni blackout aina välillä, kun me vaihdetaan asentoa täällä. Eli ei ole mikään tekninen ongelma, vaan se on ihan kuuluu asiaan. Kiitoksia Heikki esityksestä. Mielenkiintoinen aihe ja varmasti vaikea lähestyttävä. Miten näet, että nämä muutokset, mitä tapahtuu, että oli tämä siipikarjan kasvu, kulutuksen kasvu, niin kuin hallittuja ne on, vai voiko siellä tulla jotain isoja heilahduksia jostain ennustamattomista tekijöistä, trendeistä, taikka jotka mullistaisivat kokonaan tätä kulutus- ja tuotantopuolta, että sieltä nousisikin jotain ihan semmoista, mistä me nyt ei tässä pystytään niin kuin vielä tunnistamaan. Että... Niin, sehän on sellainen kysymys tämä, että me emme tiedä, mitä me emme tiedä, että jostain tämä koronakin putkahti ja joku sen ehkä jälkiviisana voi sanoa, että tiesi, että semmoinenkin voi tulla, mutta yksi periaatteessa eläintaudit voi olla sellainen, siellä, että jos tulee oikein paha tämmöinen lintuinfluenssa tai joka keksii levitä semmoisia reittejä, mitä me emme tiedä, niin sitten ehkä toinen on sitten se, että kuluttajat päättää, että hei, enää siipikarilihaa syö, eikä he halua, että broileria hallissa kasvatetaan. Se on yksi sitten, tämmöiset eettisyyskysymykset, mutta se näkisi, semmoinen ei tule kovin äkkiä. Meillä on tuolla yleisökysymys myös, otetaan se tähän väliin. Siipikarjan lihan tuottaminen vaatii viljaa ja tuontivalkuaista. Kun herna- ja härkäpapu eivät ehdi ruokalaatuiseksi puitavaksi, se ei käy broilereillekaan, närehtiöille kylläkin. Onko se näin, että tämä härkäpapu hernelaatu, mikä ei käy elintarvikelaaduksi, ei myöskään ole sit broilerille soveltuva rehuksi? Onko tästä kenelläkään tietoa paikalla olevista? Vastaanko?
No jos ajatellaan vaikka nyt mallasohra, siinähän kovat laatuvaatimukset itävyyden ja valkuaispitoisuuden vuoksi, niin sehän ei sitten haittaa ikään kuin sitten yksimahasten rehustusta. Mutta sanotaan nyt näin, jos on hankala syksy ja ei voida niin kuin puida viljaa sellaisessa kosteudessa, joka kannattaa vielä kuivata, niin sitten on tämä murskesäilöntä ja sehän on nyt sitten märehtiöiden niin kuin ruokaa ja siinä mielessä se on tehokasta sinne päin, mutta kyllähän totta kai ei me nyt laadutonta rehua voida eläimille syöttää, mutta meillä on elintarviketeollisuudessa sellaisia kriteereitä, jotka ei sitten tee sitä niin kuin laaduttomaksi eläimille. Esimerkkinä juurikin tämä mallasohra tai no leipävehnä, että jos sakolku laskee, niin eihän se eläimiä haittaa. Et mallasohrallahan on hyvin ollut pelastuksena se, että Suomessa saadaan joka vuosi riittävä määrä laadukasta mallasohraa, mutta siinä on se rehupuoli on sit se, joka turvaa sen, että siitä tuotetaan niin paljon ylimääriä, että siitä aina löytyy. Mut kiitoksia Heikki Lehtonen ja siirrytään viimeiseen puheenvuoroon, eli johtava tutkija Toivo Muila Luonnonvarakeskuksesta. Aiheena on palkokasvien tuotannon ja käytön edistäminen suunnitelmien ja strategioiden avulla. Joo, hyvää iltaa vaan minunkin puolestani. Tuo otsake jo tuossa tuli sanottua, se ei ole hirveän seksikäs otsake, mutta mä yritän käydä läpi ikään kuin politiikan tekemisen strategioiden näkökulmasta sitä, miten tätä palkokasviasiaa pyritään edistämään. Tämäkin luento aikaisempien puheenvuorojen luentojen aikana on tullut hyvin selville se, että tässä on aika voimakkaasti mukana politiikka hyvin monenlaisista tulokulmista. Minulla on muutama lähtökohta, jotka niin kuin ehkä ollaan yhtä mieltä enemmän tai vähemmän sekä viimevuotisen luentosarjan aikana että tämänkin syksyn aikana on tullut minusta aika selväksi se, että palkokasvien tuotannon ja käytön lisäämisellä sekä ravinnoksi että kotimaisen valkuaisomavaraisuuden edistäjäksi on hyvin laaja yhteiskunnallinen tuki. Ainakaan ei semmoisia hyvin kriittisiä puheenvuoroja ole vastaan tullut. Ei tämän Leg for Life-hankkeen aikana meidän haastattelussa ja kyselyssä tai muissa niin kovin paljon. Ja tässä on jo moneen otteeseen viitattu ruokajärjestelmätason asioihin. Eli eihän tämä muutu nämä hienot tavoitteet toiminnaksi, elleivät kaikki ole tavalla tai toisella mukana. Ja yksi osa tätä ruokajärjestelmää on julkinen valta, sen politiikka, strategiat, ohjelmat. Ne ohjaa koko palkokasviketjua enemmän tai vähemmän pellolta pöytään. Ja tämäkään teema ei sinänsä ole ihan helppo, koska nämä erilaiset strategiat ja politiikat leikkaa toisiaan hyvin moni tavoin, että niissä on samoja asioita eri strategioissa ja ne toistaa niin kuin samoja kysymyksiä. Tähän on koonnut sitten muutamia esimerkkejä niistä politiikka-aloista, jotka nyt voidaan tähän liittää. Kansainväliset linjaukset voitaisiin lähteä liikkeelle hyvinkin YK:n kestävän kehityksen tavoitteesta tai jostain EU:n yhteistä maatalouspolitiikasta, mutta mä en niitä nyt tähän ota mukaan, mutta ruokapolitiikka, ravitsemuspolitiikka, ilmastopolitiikka, hintapolitiikka, kuluttajapolitiikka ja niin edelleen, niitä löytyy paljonkin. Ja sitten laitoin tuohon loppuun vielä, kun tässä on viitattu esimerkiksi ruokaminimihankkeeseen ja Skenoprot-hankkeen, en muista oliko nyt mainintoja, mutta aikaisemmin on ollut. Eli hankkeethan tuottaa politiikkasuosituksia, se on niiden tehtävä. Leg for Life tulee niitä tuottamaan ja on tuottanutkin myös. Ja hienossa täydellisessä maailmassahan nämä politiikkasuositukset johtaa sitten näihin strategisiin linjauksiin, eli
tutkimuspohjaiseen päätöksentekoon. Mutta se iso kysymys, mikä nyt tässä oikeastaan mulla on esillä, niin on se, että onko tämmöistä papupolitiikkaa olemassa ylipäätään. Voidaanko semmoista tunnistaa näistä monista ohjelmista? Ruokajärjestelmästä on tosiaan ollut useaan otteeseen jo puhetta ja oli parempi kuva tuossa alkuavauspuheenvuorossa. Tämä on vähän hailakka. Tämä on lähtöisin tämänhetkisestä tai viimeisestä ruokapoliittisesta, valtioneuvoston ruokapoliittisesta selonteosta Ruoka 2030. Se on vuonna 2017 julkaistu ja siinähän nyt on nämä samat asiat, ruokaketjuun liittyvät toimijat ja nämä politiikka siis leikkaa näitä ristiin rastiin eri tulokulmista. Mutta en mene tähän sen tarkemmin, tämä on jo tullut aika monessa luennossa jo viime vuonnakin esille. Mutta lähdetään liikkeelle tältä niin kuin ylätasolta planeetaarisesta ruokavaliosta, joka julkistettiin tai tutkijavetoisesti laadittiin tuossa parisen vuotta sitten Eat Lancet-komission. Muistaakseni siinä oli jotain 37 tiedemiestä 16 maasta, jotka tämmöisen laati. Eli mä oon jakanut sitten nämä politiikan alat tai sitten jossakin tapauksessa ne ohjelmat, niin kolmeen kysymykseen, että mitä niillä ensinnäkin tavoitellaan. Ja tämä planeetaarinen ruokavaliohan tavoittelee sitä, että pitää saada aikaan kiireellinen radikaali muutos. Sillä ilman toimia nämä YK:n kestävän kehityksen tavoitteet ja Pariisin ilmastosopimuksen tavoitteet ei toteudu. Ja siinä on aika tämmöinen dramaattinenkin lause tuossa planeetaarisessa ruokavalioraportissa, että nykypäivän lapset perivät planeetan, joka on vakavasti heikentynyt ja jossa suuri osa väestöstä kärsii nälänhädästä ja ehkäistävissä olevista taudeista. Ja tämä on laadittu niin kuin näkökulmasta, että vuoteen 2050 mennessä maailmassa on 10 miljardia ihmistä ennusteiden mukaan, niin mitä silloin pitäisi olla tämä ruokavalio. Mä oon sitten, miten palkokasvit näkyvät, mä oon pyrkinyt punaisella merkkaamaan ne kohdat, joihin mä oon niin löytänyt suoria viitteitä palkokasveihin. Tämä ei ole mikään tieteellinen sisällöanalyysi, mutta mä oon vaan näitä strategioita läpi käynyt. Ja lähtökohtana on se sama, mikä on jo muutenkin Suomessa kovasti esillä, siis siirtymää kohti kasvisvoittoista. Ruokavaliota tarvitaan, jossa palkokasveilla on keskeinen rooli. Ja tämä sitten tarkoittaa, että erityisesti rikkaammissa maissa tulee sitten välttää tai vähentää sokeria punaisen lihan maailmanlaajuista kulutusta. Eli palkokasvit ja muut kasvikset pitää kaksinkertaistaa. Tuohon mennessä niiden käyttö ravintona, tässä siis nyt puhutaan koko ajan ihmisravinnosta. Ja sitten nämä epäterveellisemmät ainekset yli 50% vähentää. No mitenkä tämä planeetaarisen ruokavalion laatijat on sitten ajatellut, että tähän tavoitteeseen päästä, miten sitä toteutetaan, niin siellä on 5 strategiaa koottu, joita on sitten avattu jonkun verran ja löytyy tietysti sitten enemmänkin tutkimusta asiasta. Kansallinen kansainvälinen sitoutuminen, se että vähän niin kuin ilmastosopimuksen osalta on nähty, niin se ei ole niin selkeä, vaikka sitoudutaan, niin ei välttämättä sitten toteutetakaan niitä asioita, mitä on luvattu kansainvälisesti. Maatalouden painopisteiden muuttaminen, kestävä ja korkealaatuinen ruoantuotanto, vahva ja koordinoitu maan ja valtamerien hallinta, tämä on suora käännös tuolta että niin kuin kaikki tietää, mitä tehdään ja pyritään niin kuin yhteisiin tavoitteihin. Ja sitten vielä viimeisenä tärkeä kohta, ruokavalihävikki pitää vähintään puolittaa tuohon mennessä. Se ei sinänsä hirveän kunnianhimoisilta kuulosta, koska esimerkiksi EU:llahan on ollut jo 30% vähentämistavoite paljon nopeamminkin kuin tuo. Mutta on paljon
EUn ulkopuolisia alueita, joissa ehkä tämä asia ei ole edennyt samalla tavalla. Tuossa edellisessä luennossa tuli esille, että maatalouspolitiikan rooli ehkä on aika rajallinen tässä, niin minä en nyt tähän ottanut tosiaan ollenkaan mitään käppiä enkä kotimaista maatalouspolitiikkaa mukaan, mutta siihen liittyvän tämän vilja-alan yhteistyöryhmän otin tähän esille, mitä se tavoittelee. Ensinnäkin se on perustettu vuonna 2003 ja sen tarkoituksena on edistää suomalaisen viljaketjun mukaan lukien valkuas- ja öljykasvisektori, toimivuuden ja kannattavuuden yleisiä edellytyksiä. Ja taisi edellisessä esityksessäkin olla jo, tai jossain kohti oli nämä jäsenistö, että se on hyvin, hyvin laaja-alainen toimijajoukko, jossa on mukana tutkimus- ja neuvontateollisuus, alkutuotanto. No miten palkokasvit näkyy? Täältä löytyy jo sitten aika paljon linjauksia. Viimeisin kansallinen viljastrategia on 10 vuoden takaa. En tiedä, onko tehty tai valmistella uusi päivitys siitä, mutta ihan laskin sen, että paljonko siellä näistä mainitaan, niin siellä oli 12 mainintaa palkokasveista mukaan lukien maininnat herneistä ja härkäpavusta. Lupineja ja näitä nurmipalkokasveja en ole tähän nyt ottanut ollenkaan mukaan. Ne on kuitenkin merkitykseltä aika pieniä niin kuin tässä kokonaisuudessa, eikä niissä strategioissa oikeastaan niistä puhuta. VYR toteutti tämän vuoden alussa kartoituksen herneen ja härkäpavun käytöstä elintarviketeollisuudessa ja ruokapalveluissa. Ehkä sekin kertoo siitä, että tämä palkokasviasia on kenties sen 10 vuoden aikana niin kuin selvästi vahvistunut tässä ruokaketjussa. Ja se on paljon enemmän esillä. Ja tosiaan tämä kansallinen viljastrategia, siellä on mainittu tai määritelty 5 kotimaisen viljaketjun menestystekijää, en niitä nyt tähän ota esille. Mutta yksi näistä tavoitteista on tosiaan tämä valkuaiskasvien omavaraisuuden nostaminen, öljy- ja valkuaiskasvien. Ihan selvää minulle ei ole, täällä on varmaan läsnä henkilöitä, jotka pystyy tarkemmin kuvaamaan tätä VYRin tavoitteiden kansallisen viljastrategian toteuttamista, mutta ymmärtääkseni jäsenistön, kukin jäsen omalta taholta ja maametsäministeriö koordinoi sitten tämän toteuttamista. No kansallinen ruokapolitiikka, mitä se tavoittelee? Sen tavoite on edistää kansakunnan ravitsemustilaa ja hyvinvointia ruoan kautta koko ruokajärjestelmän tasolla. Eli mä oon vaan tuohon sitten laittanut esimerkkeinä, mitä siellä kaikkea mainitaan tuossa ruokapolitiikassa. Kotimaisen ruoan arvostus, kuluttajan näkökulmat, ruoantuotannon kannattavuus, ilmastopolitiikka, ruoan brändäys, erityisesti vientiä ajatellen, kilpailukykytekijät ja niin edelleen. Eli tästä jo näkee, että ruokapolitiikka käsittelee hyvin, hyvin laaja-alaisesti ruoantuotantoon, jatkojalostukseen, jakeluun ja kulutukseen liittyviä aiheita. Kansantalous, kansalaisten terveys, ympäristö, hyvinvointi on olennaisesti mukana ja tämäkin on jo tänäänkin kuultu. Ja tosiaan tuo tuorein valtioneuvoston ruokapoliittinen selonteko on vuodelta 2017, ruoka 2030, jonka lisäksi on laadittu luomuohjelma ja lähiruokaohjelma. Nämä ei siis ole niin kuin tietyn hallituksen, tai että nämä on niin kuin hallituskaudet ylittäviä nämä selonteot, näitä on paljon muitakin, mutta vaikkapa puolustuspoliittinen selonteko, niin ne on niin kuin pitemmän tähtäimen strategisia asiakirjoja. No tässä, miten ne palkokasvit näkyy, niin siellä on aika paljon tuossa suoria sitaatteja, pari kappaletta, terveys- ja ympäristönäkökohdista olisi hyvä, että tulevaisuudessa lihaa syötäisiin vähemmän ja sen rinnalla käytettäisiin muita proteiinilähteitä, kuten kotimaista kalaa, härkäpapua, herneitä ja muita palkokasveja
Ja sitten myös seuraava sitaatti liittyy tähän rehupuoleen, eli valkuaisomavaraisuuden parantamiseen herne- ja härkäpavun alla. Ehkä voisi tuosta edellisestä todeta tuon, että siinä mainitaan nimenomaan, että sen rinnalla, lihan rinnalla syödään näitä, käytetään näitä muita proteiinilähteitä. Että esimerkiksi tässä Leg for Life-hankkeessa ajatus kulkee sillä tavalla, että ei mennä on-off joko taivaan, vaan tämmöistä pientä siirtymää, hitaasti siirrytään asioissa, että aika dramaattisia muutoksia selvästi tapahtuu ruokaketjussa, jos liian äkillisiä asioita tehdään. No miten toteutetaan, siihen otin yhden sitaatin, niin se oli niin hienosti, hienoa tämmöistä hallintojargonia, että toteutetaan valtiontalouden kehyspäätösten ja valtion talousarvioiden mukaisten määrärahojen ja henkilötyövuosien puitteissa. Ja sitä seurataan osana hallituksen kärkihankeseurantaa. Se oli siis silloisen hallituksen yksi kärkihanke, mutta niin kuin ehkä tämä kertoo sen, että tämä ruokapolitiikka ei ole mikään niin kuin selkeä paketti, jossa on selkeät tavoitteet, joita toteuttamalla saavutetaan tiettyjä asioita, vaan se on kokonaisuus, jossa on hyvin paljon osia. Se on niin kuin, ei voi sanoa, että se on osiensa summa, se on vielä jotain muuta. No, tullaan edelleen lähemmäs kuluttajaa, ihmistä, ravitsemuspolitiikka. On paljon esillä, mutta Ruokaviraston sivulla oli aika sinänsä mielenkiintoinen tämä, mitä tavoitellaan. Kohtaan laitoin tämä, että ravitsemuspolitiikalle ei ole yksiselitteistä määritelmää, eikä Suomessa ole erillistä itsenäistä ravitsemuspolitiikkaa. Se voidaan kuitenkin nähdä osana muun muassa maatalouspolitiikkaa, terveyspolitiikkaa ja kuluttajapolitiikkaa. Ja tosiaan vähän epämääräinen niin selkeä kuin tuo itse sanana onkin, mutta niin kuin miten palkokasvit näkyvät, tähän mä en oikein voinut mitään laittaa. Se on se samainen Ruoka 2030-ohjelma, joka on sitten ravitsemuspolitiikankin taustalla. Mutta sitten miten toteutetaan, niin tässä oikeastaan aika niin kuin selvät sävelet. Valtion ravitsemusneuvottelukunta VRN laatii ravitsemussuosituksia, joka on minun ymmärtääkseni se kaikkein tärkein ravitsemuspoliittinen ohjauskeino. Ja niitä laaditaan, no oikeastaan voisi sanoa, että jo tuo, mistä aloitin, niin tuore tämä, tai aika tuore, niin tämä planeetaarinen ruokavaliohan on tietynlainen ravitsemussuositus, mutta Pohjoismaissa on laadittu yhteistyössä jo 80 ensimmäisen kerran julkaistu 1980. Ja tuolta sivustolta löytyy tieto, että parhaillaan valmistellaan laajalla yhteistyöllä ja isolla pohjoismaisella yhteistyöllä seuraavaa yhteispohjoismaista suositusta, joka julkaistaan ilmeisesti ensi vuoden lopulla. Ensimmäiset kotimaiset suositukset laadittiin 1987. Sieltä on nämä tutut ruokakolmiot, lautasmallit lähtöisin. Ja viimeinen on tämä suomalaiset ravitsemussuositukset opas, josta on muutama vuosi sitten viides korjattu painos julkaistu, ja siellä on palkokasvit selvästi mukana. Ja tässä on nämä kolmio ja lautasmalli, jotka on varmaan aika monille tuttuja, että miten terveellinen ruokapalio koostuu. Ja palkokasvithan siellä vilahtelee kyllä. Ja tämä oli ihan muutama päivä sitten, kun valmistelin tätä luentoa, niin esimerkki tämmöistä kohdennetusta valtion ravitsemusneuvottelukunta ja Kelaa, niin kuin on laatineet juuri nyt äsken ravitsemussuositukset tai ruokailusuositukset korkeakouluopiskelijoille, ja siellä niin kuin nostetaan kasvipohjaisten ruokien tasavertaisuutta suhteessa muihin ruokiin. Ja viimeisenä ohjelmana ilmastoruokaohjelma. Tämä on myös niin ajankohtainen asia, että vasta luonnos on julkaistu, mutta ilmeisesti piakkoin tulee se varsinainen ohjelma. Ja tässä tavoitellaan niin kuin yhteiskunnan reilua siirtymää kohti kestävää ruokajärjestelmää,
tässä ehkä niin kuin ensimmäisen tai verrattuna näihin aikaisempiin, mitä minulla on, niin tuo kestävyystematiikka on hyvin vahvasti esillä. Ja tässä on tietysti nykyisen hallituksen tavoite vuoteen 2035 hiilineutraalis. Ja siellä sitten löytyy mainintoja palkokasvituotannosta ja jalostuksesta varsin paljon. Ja toteuttamisessa on 18 vaikuttavuustavoitetta tässä luonnoksessa ja kasviksia. Siinä on taas punaisella ne, jossa erityisesti on sitten nostettu palkokasveja esille, eli kasviruokavalion kohdalla tietysti, mutta sitten lisäksi biodiversiteetin kohdalla, kuluttajien kohdalla ja sitten täällä on se proteiiniklusteri myös mainittu. Ilmastoruokaohjelman tavoite on tulevaisuuden ruokalautanne ja palkokasvit on siellä yksi niistä osista. No, lopuksi muutama tulkinta. Tosiaan palkokasvit on esillä tai ainakin ne mainitaan hyvin monissa ohjelmissa, strategioissa, mutta niitä ei aina erikseen tuoda esille, vaan osana joko tätä rehupuolen valkuaisomavaraisuustavoitetta eli maatalouspolitiikkaa tai sitten ruokavaliokysymyksenä eli terveyspolitiikan kautta. Aika usein nämä tavoitteet ja toimenpiteet on varsin yleisellä tasolla. Ja mä ainakin niin kun tulkitsen tätä niin läpikäymiäni ohjelmia sillä tavalla, että mitä lähemmäs lautasta ja kuluttajaa tullaan, niin sitä enemmän se konkreettia kasvaa. Parhaana esimerkkinä tietysti nämä ravitsemussuositukset. Ja sitten tulkitsen, toinen minun oma tulkinta on se, että tämä niin sanottu palkokasvibuumi näkyy sillä tavalla, että koko ajan mitä tuoreempi ohjelma, niin sen enemmän ne palkokasvit ovat siellä esillä. Ja sitten se minun ensimmäisessä alussa esittämä ajatus papupolitiikasta, niin itse asiassa se on meidän Leg for Life-hankkeen omaa slangia, että me ollaan otettu se tänne sisäiseen käyttöön. Se on niin hyvä termi, mutta semmoista ei oikeastaan, jos googlailette, niin vielä löydy. Että ei sitä voi vielä näistä tunnistaa, mutta sitten kysymys siitä, että tarvitaanko joku tämmöinen koordinoitu tulokulma palkokasveihin sillä tavalla, että siihen tulisi strategisempi ote. En ole peräänkuuluttamassa tietenkään niin kuin lisää strategioita, mutta jotain koordinointia kenties tarvitaan. Kiitos. Niin, tässä oli vielä nämä hankkeen tutkijat. Hyvä. Ja jälleen meillä on tätä mahdollisuus ottaa tänne online-kysymyksiä Resemon kautta tähän aiheeseen, mutta ennen näitä yleisökysymyksiä, niin mä olisin nostanut tämmöisen teeman, kun mainitsit, että on tämmöinen ruokapolitiikka, joka näkyy sit hallitusohjelmassa vähän ehkä kömpelönä lausahduksena, mutta näetkö, että siellä olisi sit, minkälaista keinovalikoimaa sit julkisella vallalla olisi ohjata ja tuoda näitä asioita eteenpäin? Siis ihan välinetasolla. Niin, konkreettisesti, että kun nämä oli vähän ehkä semmoisia lausahdustyyppisiä tavoitteita, mutta pystytäänkö sitä millään tavoin niin kuin ohjaamaan hallinnollisilla päätöksillä ja asioilla? No tietysti, jos niin kuin strategioita ja ohjelmia ajatellaan viranomaisnäkökulmasta, niin kyllähän ne ainakin osa niistä on sitovia, että tavallaan jos jollekin viranomaiselle annetaan tehtäväksi edistää jotain asiaa, niin on se niin tehtävä. Mutta niin jos vielä tarkoitat sitä, että niin kuin konkreettisesti siitä eteenpäin, niin se on aika vaikea kysymys kyllä vastattavaksi, että niin kuin rahaa tietysti on yksi tekijä. Mulla oli tuossa hintapolitiikka, jota mä en käyttänyt, että voidaan niin kuin, se on tietysti aika mahdoton ajatella, että jotenkin palkokasveja erityisesti suosittaisi jossakin suhteessa, mutta
En oikein osaa tuohon selkeästi vastata. Joo. Niin tämmöinen niin kuin verotustekninen lähestyminen. Niin, se, joo. Onko tässä muilla asiantuntijoilla näkemystä, että voisiko tämmöinen verotustekninen ratkaisu tuoda jonkunlaista kasviproteiinien kulutuksen ohjata sinne päin? Niin, onhan meillä tietysti verokantoja voidaan periaatteessa muuttaa, mutta en pidä täysin mahdottomana tätä ajatusta. Se, että mihinkä se sitten se hyöty siitä menee, menikö se väliportaiden taskuihin vai menekö se siihen aidosti, että kuluttajalla on niin kuin aikaisempaa parempi mahdollisuus ja on houkuttelevimpia palkkakasvituotteita hyllyssä. No. Kun sanoin nimenomaan se, että ne eivät pysty valmistajahinnaltaan hirmuisen halpoja välttämättä heti olemaan, kun pitää tehdä investointeja, niin onhan se mahdollista, että verokannan huojentaminen voisi antaa pientä sellaista hengitystilaa tällaiselle uutta luovalle arvoketjutoiminnalle. Nämähän on kaupassa usein aika kovasti hinnoiteltujakin, tai hinnoiteltu silleen, että ne ei ole mitenkään edullisia tuotteita kuluttajille, että ei voi ajatella, että kuluttaja hakeutuisi näihin säästämään säästämisen takia. Aivan, ja sanoisin, että jos sitten näitä varoja ikään kuin ohjattaisiin tämän kotimaisen valkuaisomavaraisuuden niin mahdollisuuksien lisäämiseen. Meillä on paljon haasteita, niin että mihin se sitten tosiaan kanavoidaan se raha, ettei se sitten valu niihin ulkomaalaisiin tuotteisiin kauppaan. Eli sitten se ei edistä niin tätä meidän tavoitetta. No. Että niin kuin tuossa nähtiin, niin tämä koko ketjuhan tavallaan nyt on niin kuin murroksessa, että puhuttaisiin alkutuotannosta, teollisuudesta, kaupasta ja ehkä kuluttajakin tarvitsisi jonkunlaista vielä niin kuin vahvistusta siihen. Mutta meillä olisi nyt tuolla yleisökysymys myös. Onko laskettu, kuinka paljon palkokasvien hyödyntämisellä voitaisiin säästää teollisia typpilannetteiden käyttöä? Kuinka suuri lannoitteiden hintojen nousu lisäisi palkokasvien viljelyä huomattavasti ottaen huomioon niiden viljelyvarmuushaasteen? Tämähän olisi yksi tämmöinen taloudellinen niin kuin driveri tässä, että niin kuin typpilannoitteiden käyttöä pystytään vähentämään palkokasvien hyödyntämällä. Mutta mä en osaa arvioida, että onko se, minkä asteisesti se on merkittävä summa. Meillä oli noin 5 vuotta sitten yhdessä hankkeessa, se taisi olla tämmöinen Solid-hanke, ja se oli tämmöinen niin kuin lypsykarjatuotannon kestävyyden edistäminen. Ja siinä on jaetus tämmöisellä monilajisella nurmilla, missä on sitten palkokasveja niin kuin nurmikasveina. He eivät tuota siis ihmisravintoa, mutta nimenomaan rehuvalkuaista. Tai ainakin sitten, koska siis vaikka siellä olisi paljonkin valkuaista siinä nurmikasvustossa, niin sitä vain osa pystyy lehmä käyttämään. Et sen opittiin siinä, että eläinravitsemus sanoi, että se ei korvaa sitä proteiinitäydennystä kuin tietyn osin. Se, että on paljon apiloita siellä niin kuin nurmirehussa. Mutta se me löydettiin siinä hankkeessa, että me taloudellisella mallinnuksella pantiin sellainen referenssivaihtoehto, että jos meillä on tukia näille, hehtaaritukia näille monilaisille nurmille, niin pannaan yksinkertaisesti niiden sijasta lannoitevero. Lannoitevero. Se toimii itse asiassa aika hyvin. Eli se pitäisi nostaa noin 20% lannoitteiden hintaa. Ja tietysti tämmöisenä aikana, kun lannoitteiden markkinahinnat on yli tuplaantunut, niin se on aika raaka keino edistää palkokasveja tämän päälle, että nykyään markkinat kyllä suosii palkokasveja lannoitteiden hintojen kautta aika hyvin, mutta pitkäjänteisenä tämmöisenä signaalina se voisi olla, ja se toimii ehkä enemmän nurmipuolella kuin sitten tässä, eli harva viljelijä nyt rupeaa viljelemään sen takia palkoviljoja, jos niille ei ole markkinoita. Joo, jatkaisinkin tässä nimenomaan viherlannoitusnurmet esimerkiksi, jotka ovat nyt osana meidän tukipolitiikkaa ja tulee uuteenkin kappiin, niin kyllä niin kuin
Näen, että eteläsuomalaisena savialueiden viljelijänä, niin ne on osa tätä tulevaisuutta. Ja siellä meidän pitää myös ymmärtää, että palkokasvien merkitys, apilat ja sinimailaiset mesikät, mitä täällä nyt on kaikkia, niin ne on niin kuin vaihtoehtona myös tähän niin kuin pellon niin kuin tuottavuuden parantamiseen ja tuota ilmastonmuutoksen sopeutumiseen, josta tuossa puhuin. Että pitää niin kuin nähdä laajasti tämä asia, mutta tosiaan joo, melkein kolminkertaista nuo luonnontuotteiden hinnat, että kyllä se niin kuin pistää miettimään. Ohjausta on nyt. Ohjausta on kovasti. Politiikka on. Eli vähän niin kuin kahta kautta voisi lähteä. Jos näitä hallinnollisia keinoja miettii, niin on sitten se lannoite, vero tai joku sen niin kuin hinnan nousun paine, ja sitten toisaalta taas niin kuin, pystytäänkö tuomaan jotain niin kuin porkkanoita sitten sinne palkokasvien puolelle tukemaan. Tuota, sellainen asia tähän vielä, kun mainitsit, Liisa, noin viherlannoitusnurmet, niin sikäli kyllä, että meillähän on semmoinen 200-300 000 hehtaarin välissä kesantoala ollut tässä parinkymmenen vuoden aikana. Ja jos niistä isompi osa olisi tämmöisiä niin kuin viherlannoitusnurmityyppisiä kesantoja, niin meillä on tätä pinta-alaa Suomessa aika hyvin. Että mä luulen, että Suomen maatalous pystyisi kohtalaisen hyvin sopeutumaan sellaisen, että typpi on jatkuvasti vähän kallista ja täytyy pitää viherlannoitusnurmia välissä. Mutta tietenkin se, että se on tuota erikoistuneille viljatilalle voi olla kirpeä paikka panna se peltosille viherlannoitusnurmille, jossa siis sidotaan niin kun sinne maahan sitä typpeä ja annetaan sen maan, niin kun tuota, sillä on hyvä esikasviarvo niin kun ihan laajamittaisissa tutkimuksissa. Mutta se ei mene silloin ihmisravinnoksi, vaan se menee siihen viljelykiertoon ja siihen, että siellä on vähän enemmän typpeä sillä maassa sen viherlannoitusvuosien jälkeen. Niin Suomen maatalous pystyisi ehkä sen koppaamaan, mutta mä luulen, että muualla tulisi kyllä enemmän vastalauseita ja miettimistä. Niin. Tämä on juuri näin, että pitää nähdä tämä kokonaisuus ja meidän savet näissä talvissa, kun ei enää routa ole, ne tarvitsee ne. Viherlannoitusnurmet tai nurmiviljelykierron, että semmoinen monokulttuuri, joka on ollut tässä niin kuin viljamonokulttuuri, sanotaan 20-30 vuotta on pelittänyt, niin se ei enää pelitä. Meidän maat alkaa väsyä. Ja mä näen, että tämä niin kuin uusi viljelysysteemi on se, että meillä on ne viljelykierrot ja me pannaan sinne nimenomaan palkokasveja sinne viljelykiertoon. Ja se on niin kuin uutta, että ei meidän maat jaksa tuottaa enää, mä väitän näin. Että kun ei ole enää sitä lantaa. Me tarvitaan nurmia ja sitten tarvitaan nurmille markkinat. Ja siellä on sitten ne märehtijät tai sitten biokaasu. Että totta kai ne pitää saada markkinat sitten niille biomassoille, kun ei viljaa voi tuottaa sillä lohkolla. Että pitää niin kuin nähdä tämä koko kokonaisuus. Hyvä. Meillä olisi taas yleisökysymys esillä. Palkokasvien viljelyalueet eteläisessä osassa maata. Ihmetyttää, miksi nurmen viljelystä pitäisi siellä siirtää peltoa palkokasveille. Viljanviljelyn suhteen tietenkin niin voisi ja pitäisi tehdä. Elikkä miksi nurmenviljelystä palkokasveille? Tässä voi miettiä, että onko sitä viljanviljelynkään suhteen, onko se niin kuin se tässä oli esitetty, että aika yksiselitteisesti, että se on niin kuin tavoiteltava asia. Mutta osaatteko kommentoida tätä? Tuo tuli varmaan siitä, kun jossakin oli sellainen tavoite jossakin asiakirjassa tai ohjelmassa, sellainen tavoite, että nurmien ja viljan satotasojen nostamalla saataisiin niin kuin vapautettua alaa palkokasveille. Ja se oli varmaan se mistä se tuli. Mäkään en näe sitä, että Etelä-Suomien nurmia pitäisi jotenkin vähentää, että saataisiin palkoviljoja tuotantoon, vaan kyllä ne hyvin mahtuu sinne meidän niin kuin viljojen, joita osa viljellään laajaperäisesti, ja sitten on tätä kesantoa, niin sieltäkin sitä alaa löytyisi, eikä tarvitse välttämättä normialaa sen takia vähentää. Mm-hmm. Mä kommentoisin sitä, mitä nostit esille, että ne kuluttajatuotteista, että ne on hinnakkaita. Tämmöinen mielikuvahan on, ja tätä on meillä tässä Leg for Life-hankkeessa myös sivuttu kuluttajille tehdyllä kyselyllä. Ja näin ajatellaan siis, itse ne pavut ei paljon maksa, mutta sitten nämä härkikset ja muut on kalliita, mutta siinä vaan
keskustelussa sitten joku hoksautti sen, että ne on niin kuin puolet pienempiä ne pakkaukset kuin vastaava jauheliha määrä sen takia, että niissä on niin vähän nestettä. Eli käytännössä se hinta menee aika lähelle sitten, jos se otetaan huomioon. Sitä ei tarvita niin paljon ruoanvalmistuksessa sitä. Joo. Aivan näin. Ja sitten tässä jossain vaiheessa keskustelussa oli myös se, että lihapuoli on aika pitkälle viilattua ja hiottua se tuotantoketju. Ja sen sijaan näissä uusissa tuotteissa niin ei ole samanlaista niin kuin optimointia ehditty tekemään. Että se. No, Suomen suosituin valkokasviruoka hernekeitto, niin ne on alle euron puolella. No, kyllä. Mutta mielenkiintoista on se, että onko meillä joskus niin kuin isossa elintarvikemyymälössä samanlainen seinän täyttävä hylly, eri tavalla maustettu ja onko sitten marinoituja tai muuten valmisteltuja niin kuin kasviproteiinipihvejä ja erilaisia tuotteita, joista voi eri makuun ja arkeen ja juhliin niin kuin valita. Että meillä on ihan siinä vielä. Mä en tiedä, onko se, niin kuin, en ole elintarviketieteilijä ja elintarvikejalostaja, että onko se niin kuin realistinen ajatuskaan. Mä en luule, että 25 vuotta sitten kukaan arvasi, että meillä on kohta kokonainen seinä täynnä, iso seinä täynnä broilerituotteita. Mut suuntahan on tähän päin, että on näitä lihatyyppisiä kasvistuotteita, niin on, kun se kasvaa koko ajan se tarjonta ja on eri makuja, että suunta on samaan suuntaan, mutta vauhtia me ei tiedetä kukaan tulevaisuuteen. Meillä olisi vielä uusi yleisökysymys täällä. Työntämällä vai vetämällä lisää kasvivalkuaista? Eli kuluttajien imuhan on se yksi driveri, joka saa elintarvikeketjussa asioita tapahtuun. Ja sitten toisaalta nämä joukkoruokailut vaikuttamiskeinona, että mihin ehkä näillä politiikoillakin voidaan vähän vaikuttaa, että ravitsemuspolitiikka ja vähän julkista ruokailua ja sen tyyppistä kouluruokailua, jossa voidaan tuoda suositusten kautta käytäntöön. Sulla oli tähän joku. Niin, me usein tähän sanotaan näin niin kuin viljelijäpuolella, että me pyrimme tuottamaan sitä, mitä ihmiset kysyvät. Eli kyllä se lähtökohta niin kuin lähtee ja jos markkinat toimii, niin imu menee sinne. Mutta sitten on nämä tietyt haasteet, jotka pitää yhdessä voittaa, että me voidaan toimia. Joo, sulla oli tähän joku. Joo, tosiaan tuo kysyjä on ihan oikealla jäljellä, että just joukkoruokailujen kautta siis ruokakasvatus kouluissa ensinnäkin ja sitten työpaikkaruokailut. Ja meillä on tässä Let for Life-hankkeessa tulossa interventioita isoihin varuskuntiin, jossa niin kuin testataan sitä, että miten niin kuin osa lihasta korvataan palkokasveilla, niin tavallaan se on niin kuin sama asia se ruokakasvatus ja sitten tämmöinen joukkoruokailun edistäminen. Että esimerkiksi se, mitä niin kuin koulussa opitaan, niin se viedään kotiin ja niin edelleen. Että kyllä se juuri näin menee. Joo, mä kyllä tykkäisin tästä ruokakasvatusideasta ja siihen samaan syssyyn mä laittaisin myöskin niin kuin järvikalat ja silakat sinne kanssa, jota opetellaan maistamaan ja niitä on vähän erilaisia ja kyllä niistä osa koululaisista alkaa tykkäämään, että mun oma pappa opetti minut syömään silakkaa ja mä ihan opin tykkäämään aidosti siitä, kun se oli niin kuin fiksusti niin kuin laitettua. Että kyllä koulussa saisi niin kuin olla sillä tavalla monipuolisuutta, että ei ajatella pelkästään palkokasveja, vaan että niillä on oma sijansa, niin se on oikeastaan niin kuin semmoinen minusta voi olla luonnollisempi tapa ja parempi tapa saada tämä idea läpi kuin se, että tuputetaan, että syökää nyt vaan palkokasveja mahdollisimman paljon, niin se alkaa niin kuin tökkimään. Vaan että se otetaan tämmöinen vähän kokonaisuus jälleen tässäkin. Kyllä. Oliko sulla Liisa tähän? Kyllä, nimenomaan tämä monipuolisuus. Kyllä näin, että monipuolisuus ja kaikessa on hyvä. Ja tässä nyt haluan vielä korostaa tätä niin kuin meidän vahvuuksia Suomessa. Me katsotaan niitä planetaarisia rajojakin, meillä erittää vettä. Meillä on kuitenkin aika vähän sitä peltoa niin kuin Suomen pinta-alasta. Eli meillä on hyvät edellytykset niin kuin globaalisti ajatellen, että se kotimainen tuotanto on niin kuin on kestävää, ihan näistäkin, ja vettä tulee riittämään,
että ei mentä siihen, että sitten se suosii sitä tuontia. Kun nyt jos se on se 40%, mitä me niin kuin ruokahyödykkeenä käytämme, niin 40% tuotetaan muualla, niin kuin jos ajatellaan maapinta-alaa, niin ettei se suunta ainakaan pahenisi. Eli että meillä olisi kuitenkin sellainen yhteinen tahtotila tuottaa sitä kotimaista, että se kyllä myös sitten on sitä niin kuin kestävää kehitystä. Ja tässä palkokasvien kohdalla hyvin sit kohtaa tämä tämmöinen planetaarinen ruokavalio ja sitten taas semmoinen kuin yksilön hyvinvointi ja terveyttä tukeva, että siinä on niin kuin semmoinen hyvä leikkauskohta, missä voi syntyä uutta kysyntää. Meillä olisi vielä uusi kysymys täällä, yleisökysymys. Tässä liittyy siis tähän, että raaka-aineiden kotimaisuusaste on. Ja kotimaisuus on, tietysti vaatii sen, että se raaka-ainetuotantoketju toimii. Tämä läpinäkyvyys, jäljitettävyys, myös sitten tällä puolella. Sanoisin vielä, että se luottamuksen rakentaminen siihen kuluttajaan. Että tässä ollaan niin kuin, että tämä palkokasvituotanto on niin kuin hyvissä ja vastuullisissa käsissä ja sillä saadaan niin kuin paljon hyvää täällä kotimaassa aikaan ja nimenomaan tämä jäljitettävyys on myöskin tässä semmoinen tärkeä asia. Ja kommenttina, kun tosiaan mainitsin ne lähi- ja luomuruokaohjelmat, niissä nyt ei tosiaan palkokasvit ole erikseen esillä, mutta niin en tiedä, onko joku lähipapu ja lähiherne joskus maailmassa sitten semmoinen keino, että on niin kuin viljelty tällä alueella. Me tätäkin kysyttiin tuottajilta että, ja myös kuluttajilta, että miten ne näkee niin kuin palkokasvien osalta sen ensinnäkin kotimaisuuden ja sitten sen, että onko se niin kuin samassa maakunnassa, missä ne asuu, ne tuotettu tai jotain, niin kotimaisuus oli hyvin tärkeä, mutta ei niinkään se, että se olisi sillä alueella tuotettu. Ja olisi vielä uusi kysymys tuossa yleisöltä. Niin, onko planetaarinen ruokavalio realistinen tavoite Suomen olosuhteissa? Joo, se on melkein niin, että Suomessa aika pitkälle jo noudatetaan planetaarista ruokavaliota. Tämä on niin kuin rakennettu globaalista näkökulmasta, että jos mietitään monia maanosia, joissa ei ollenkaan olla sillä tiellä oltu, mitä meillä. Ja sehän on niin, että jos Suomessa niin kun toteutettaisiin tai noudatettaisiin nykyisiä ravitsemussuosituksia, niin käytännössä tuo planeetaarinen ruokavalio jo toteutus. Mutta niin eihän suuri osa, tai aika iso osa ei noudata. No, kiitos. Mä olisin sanonut suunnilleen samaa ja nyt tänä päivänä kun tehdään esimerkiksi Agenda 2030 kestävän kehityksen tiekarttaa Suomelle ja puhutaan niin kuin ruokajärjestelmän murroksesta, niin kuin tämän tyyppinen näkökulma pitää ottaa huomioon, että ei mennä globaalilla keskiarvoilla. Katsotaan oikeasti ne meidän vahvuudet Suomessa ja vielä siihen ihan niihin planetaarisiin rajoihin, mitkä näytin, niin kuin meillä on se maankäyttö. Et 7% on meidän maasta, niin siellä kuitenkin esimerkiksi nautatiheys on 0,38, eli meillä on niinku reippaasti maata yhtä nautaa kohden, mikä ei ole globaalisti näin. Eli tämäkin pitää vaan niinku just näin suhteuttaa. Se planetaariset rajat nyt määräytyy aika paljon siitä, että miten kokonaiskestävää se nyt on se tuotanto, ja siinä varmasti on vielä niinku Suomessa tekemistä. Ja kyllä mä olen sitä mieltä, että kyllä se varmemmin oltaisiin niissä planetaarisissa rajoissa, kun punaista lihaa pikkasen vähennettäisiin. Esimerkiksi tuontinaudan osuus 20%, jos se niin kuin liipastaisi tuosta päältä pois ensin. Ja sitten katsottaisiin vähän vielä, että voitaisiinko jotain muutakin tehdä. Ja itse asiassa kyllähän sitä kotieläintuotantoakin voi muuttaa kestävämmäksi. Eli se planetaarisiin rajoihin päästään niin kuin monta kautta. Mutta mä en niin kuin sanoisi, että tilanne olisi nyt välttämättä jo nyt paras mahdollinen, vaan kyllä parempaan voidaan mennä. Ja myöskin tällä, että kyllä on jalanjälkisillä tuontilihalla myöskin ulkomailla. Ja se on jostakin pois, kun sitä tänne tuodaan.
Joo, hyvä. Me on käyty hyvä keskustelu tässä ja saatu paljon, kiitos, hyviä yleisökysymyksiä. Voitaisiin ehkä vetää vähän yhteen tätä iltapäivää. Onko mitään final thoughts tähän, ajatuksia, mitä haluaisitte nostaa semmoiseksi kommenteiksi, jota täältä yleisö voisi viedä lähtiessään mukanaan? Mennään tästä kierros, jos hyvä vaan. No ehkä sellainen asia, että palkokasveja, sekä niin kuin palkoviljoja että normipalkokasveja, niitä voidaan niiden pinta-alaa nostaa jopa ilman ruokavaliomuutosta. Eli mennään niin kuin tähän, eikä nyt mitä tapahtuu on se, että kotimaista palkokasvia, hernettä, härkäpopua niin kuin rehutäydennykseksi, palkokastäydennykseksi yritetään saada ylöspäin. Ja se on jo yksi osa tätä monipuolistamista. Ja miksei sitten se palkokasvi, palkonurmet on toinen asia. Ja se että jos itse asiassa siinä käy sillä tavalla, että jos kotieläintuotanto kovasti vähenee, niin sitten meillä vähenee myöskin tämä proteiinikasvi. Eli me ei päästä kovin suuriin pinta-aloihin välttämättä tässä palkoviljoilla. Mutta me voidaan päästä niin kuin reippaasti ylös tietenkin siitä, mitä se nyt on. Ja että se tulisi ruokakasviksi, niin sehän monipuolistaisi meidän viljelyä ja ruokajärjestelmää. Että se on kaikin tavoin kannatettava asia. Mutta todellakin niin se eläin ja se märehtiöpuoli siellä niin kuin huonolaatuisen sanon käyttäjänä, niin silläkin on tässä oma arvonsa. No niin, ihan samoilla linjoilla olen, ja että nähtäisiin kokonaisuutena, että kasvinviljely ja kotieläintalous, että ne rinnakkain hyvässä symbioosissa, niin tuottaa sen parhaan tuloksen, ja pyrittäisiin tosiaan tähän kotimaiseen ihan jo tämän veden riittävyyden kannalta, että ja myös sitten tämän energian riittävyyden, että meillähän on nyt jo niin kuin tunnusmerkit siitä, että kyllä niin kuin nälänhätä kasvaa ja energia kallistuu, ja että varmasti tässä niin kun tullaan kiittää suomalaista ruoantuotantoa, ja siinä mielessä niin panostetaan yhdessä tässä, että meillä on parempaa, voidaan tehdä paremmin asioita, mutta nyt niin kun tunnistettu hyvin tänään näitä pullonkauloja, no, mitä kohti pitää mennä, että ehkä tähän nämä olisi mun kohdallisuus. No. Joo, hyvin, hyvin pitkälle samoja ajatuksia siitä, että niin kun pienet askeleet ja sitten se rinnakkaielo, koska nämä on niin kuin ruokaan liittyvät, ruoantuotantoon liittyvät asiat on hyvin herkkiä toisaalta, että kun on kyse ihmisten elannosta ja se, että niin kuin jos sanotaan, että nyt me siirrytään kertarysäyksellä viljelemään jotain muuta kuin mitä on ehkä satoja vuosia viljelty, niin eihän se niin toimi, että pikkuhiljaa pitää mennä eteenpäin ja korvata niin kuin osaa ja vähitellen ja ennen muuta keskittyä niihin kuluttajaryhmiin esimerkiksi, jotka ei tällä hetkellä, miehethän syö huomattavasti vähemmän kasviksia kuin naiset. Ja sitten se ehkä viimeisenä haluan sanoa, että käytin termiä palkokasvibuumi tuossa, että niin se on nyt jatkunut muutaman vuoden, että palkokasviasia on ollut enemmän esillä ja se tulee niin kuin just tämä ilmastopolitiikan ja ravitsemuspolitiikan kautta vahvasti, että mulla on semmoinen tunne, että siinä on kyse paljon pitemmästä muutoksesta ja kehityksestä, kun otetaan vaikka esimerkiksi tämä hyönteisravintopuumi muutaman vuoden takaa, että sehän nousi aika jyrkästi ja sitten tasaantui, että siitä on jäljellä vaan tietty perusta, mutta että tässä on kyse jotenkin isommasta kysymyksestä tai asiasta kuin monessa muussa ruoka-asioihin liittyvässä buumissa. Niin, varmasti on niin kuin, että se suunta on siihen, että näiden kasviproteiinien käyttö kasvaa. Kyllä. Se ei ole niin kuin semmoinen hetkellinen trendi, vaan se on pitkäaikainen muutos ja voi olla vuosikymmeniä. Tuossa kun mainitsit miehet kuluttajaryhmänä, niin mulla on semmoinen henkilökohtainen kokemus. Mä kävin kiertämässä noita kuntosaleja. Muutama vuosi sitten esittelin tämmöistä härkäpoppaisesta tuotetta, niin kyllä se vastaanotto oli niin kuin hyvin jakautunut, että siellä oli niin kuin nuoret naiset oli hyvin kiinnostuneita tämmöisestä tuotteesta ja sitten taas keski-ikäiset miehet niin ehkä vähän vähemmän, että siinä on niin kuin tämmöistä kuluttajajakautumista ja segmentoitumista.
Mutta mä nyt haluaisin itse vielä nostaa semmoisena yhteenvetona tähän sen niin kuin tämän koko ruokaketjun niin kuin tarpeen tämmöisen muutoksen eteenpäin viemisenä. Tarvitaan oikeastaan näitä kaikkia segmenttejä, mistä nämä on puhuttu, että politiikkoja, maanviljelystä, kasvinviljelystä, ruokateollisuutta ja sitten vielä kuluttajakasvatusta tai niin kuin kuluttajien tietoisuuden kasvattamista tästä. Mutta mä haluaisin nyt kiittää järjestäjä siitä, että me päästiin tämmöinen tilaisuus järjestää ja keskusteleen. Lopetetaan tilaisuus tähän, kiitoksia. Ja vielä viimeisenä niin sit haluaisin tuoda tietoon tämmöisen tilaisuuden, mikä on 25.10. järjestää hybriditilaisuutena, että sinne voi osallistua paikan päällä tai tulla sitten viikkiin Helsinkiin paikalle. Eli tämmöinen Protein Transition in Food Systems and Sustainability-tilaisuus, jonka lisätietoa löytyy tuolta Leg for Life, eli www.legforlife.fi-sivujen kautta. Kiitoksia kaikille.